No niin, nyt saadaan mikkikin auki. Näköjään vähän jotain teknistä probleemaa tässä taas näyttää olevan, että tämä vähän on pätkinyt tässä, kun mä yritin laittaa tuota lähetystä käyntiin. Mutta toivotaan, että kaikki menee tänään hyvin. Tervetuloa Twitterinkin puolelle kaikille. Opis tai pohjanpoika, kuuluuko sinne nyt ääntä ollenkaan sinne Twitterin? Jaha. Kuuluuko Hopis pohjanpoika sinne? Kuuluu, mutta ihan pieni särinä on. Joo, kyllä selvän saa. Jaha. Mulle ei nyt kuulu ollenkaan. Tähän lähti hienosti käyntiin. Voi hyvä ihme. Voi hyvän tähden. No, katsotaan, mä koitan korjata tilanteen nopeasti. Niin hänen ajatuksiaan tietää. Joo, pientä häiriöä, mutta ei se mitään antaa Samuelin säädellä. Ja itse just tuossa noin ajattelin kanssa, että aikaisemmin en ole ihan nyt päästäs liikenteeseen pikkuhiljaa. Kuuluuko sinne nyt sinne Twitterin puolelle? Tuleeko hirveällä särinällä tai muut? Joo, pieni kaiku, mutta hyvin saa selvä. Okei. No niin, mennään tällä näin. Tässä on nyt joku perustavanlaatuinen ongelma nyt valitettavasti. Hyvinhän tämä on toiminutkin tähän asti, mutta toivottavasti pärjäätte siellä äänen kanssa Twitterinkin puolella. Teidän ääni ainakin tuli tänne päin ihan mainio hyvin. Hei, meillä on tänään mielenkiintoinen ilta. Mä pahoittelen tätä ensimmäisten minuuttien pientä sotkua, mikä tässä oli äänien kanssa. Mutta näillä nyt ei oikein voi ikinä mitään näille teknisille ongelmille. Hei, laittakaa kanava tilaukseen YouTube-puolella ja Twitterin puolella mun profiilitilaukseen, tai tilaukseen kuin seurantaan ehdottomasti. Kannattaa laittaa, niin pysytte mukana, mitä myöhäisillan pohdintojen tiimoilla tapahtuu. Mutta hei, en mä viitti tähän alkuun nyt tän enempää, kun oli tämmöinen säätö, niin tän enempää jaaritella mitä. Otetaan saman tien meidän vieras, joka tai hei, mä alustan sen verran. Tämä aihe on sellainen, että vielä tuossa varmaan 3 kuukautta sitten mä kuulin, tai no ehkä puoli vuotta sitten, mä kuulin myöhäisillä pohdintojen ryhmässä, joku alkoi puhua näistä lättymaa jutuista, ja tai että maapallo ei ole pyöreä. Ja toi
Mä ajattelin alkuun, että tämä nyt on jotain aivan niin kuin kipeätä, että ei niin kuin voi niin kuin hullummaksi enää taas mennä nämä jutut. Niin kuin. aina vaan tulee hullumpia ja hullumpia ihmisiä eteen, mutta sitten mä rupesin siihen perehtymään tähän aiheeseen. Ja olen siihen nyt aika aktiivisesti perehtynyt. En ole asiantuntija, mutta olen niin kuin paljon perehtynyt. Ja mun täytyy sanoa ihan suoraan, että mä en pidä sitä enää ollenkaan tyhmänä teoriana. En missään mielessä. Mulla on ruvennut kääntymään niin päin, että tämä meille opetettu teoria on enemmänkin vähän kyseenalainen, tämä palloteoria, mitä siihen liittyy. Mutta ei nyt puhuta mun ajatusmaailmasta ja mistä mä tykkään, mikä mun mielestä on oikein, vaan otetaan illan vieras esiin. Hän on Arti Sokka. Oikein hyvää iltaa, Arti Sokka. Hienoa, että pääsit paikalle. Terve, terve. Siellä onkin paljon väkeä ja tuttuja nimiäkin. On paljon chatissa näköjään. Eli lähdetäänkö vetämään sitten heti? Mulla on toi... Tehdään sillä lailla tähän alkuun, että kerro vähän, kun ei kaikki tiedä, kuka sä oot. Ainakin joka Tokentube seuraa aktiivisesti, joo, niin tietää, kuka sä oot, mutta ei varmaan niin monet tiedä, kuka on Arti Sokka. No, kerro vaikka se nyt lyhyesti, kuka on. Joo, mä olen Arti Sokka. Mä täältä Oulusta viha puhun. Mulla on toi aamuohjelma tuolla Tokenissa ja nyt on ollut vähän taukoa, mutta... Siellä sitten näitä asioita ollaan käsitelty, lätty maahommia ja paljon muutakin, että se on sitä päähommaa, mitä mä teen aamuisin, että sinne vaan katsomaan ohjelmaa, vaikka se on ollut vähän levoton viime aikoina, mutta jos se siitä vähän tasaantuisi taas. Joo. Tämä pimeä aika. Joo. Kyllä sulla YouTubessakin kanava oli, mutta sinne sä et ole vissiin tehnyt enää useampaan vuoteen mitään. Joo, siis mä lopetin. Siellä on Arti Sokka nimellä on semmoinen kanava. Siellä on enemmän sellaista psykologista analyysiä. Siellä on se videosarja, mikä suvakkeja vaivaa, jossa analysoidaan niiden mielenmaisemaa. Joo. Ei, tähän alkuun vielä sen verran, että kun tämähän on semmoinen aihe. Siis mä oon huomannut, että tämä herättää hirveästi tunteita. Ja niin kuin tosi kovasti tunteita, puoleet ja vastaan, jopa ehkä enemmän, niin kuin, jotka vastustaa tätä teoriaa, mitä säkin tänään olet kertomassa, niin ehkä siellä vielä vahvempia reaktioita niin kuin tullut vastaan niin kuin siltä puolelta. Mutta koska sä itse rupesit kyseenalaistamaan tätä meille opetettua palloteoriaa, siihen liittyviä juttuja, tai koska se tapahtui ja miksi? No mulla on ollut aika pitkä prosessi, että mä jo silloin aikanaan ala-asteella kyseenalaistin sitä, että miten voi Venus näkyä yötaivaalla, jos se on aina maa ja auringon välissä. Ja sitten olin tuolla pohjoisissa hommissa, niin merellä katteltiin kaverin kanssa noita öljytankkereita, kun ne meni siellä Barentsin merellä. Me ruvettiin miettimään, että nuo tankkerit on ainakin yli 10 kilometrin päässä, kun ne olisi katsoa sellaisia pieniä pätkiä vaan, niin kuin tulitikkuja siellä taivaanrannassa. Ja kaveri oli sitten pitkän matikan käynyt lukiossa ja se laski, että ei ole mahdollista, että noita tankkereita ei pitäisi pystyä näkemään noin kaukaa. Ja sitten me ajateltiin, että kun se pallo on littana sieltä päältä, että olisiko se sitten selitys. Ja no sitten se loppujen lopulta räävähti tuossa, olisikohan 2010, kun musta tuli niin kuin flättäri, että silloin mä kävin Teneriffalla tuollaisella lomamatkalla, niin mä kävin kyselemään siltä lentokapteenilta, että jos me lennetään mukaan melkein päivän tasaajalle, niin mitenkä, että se ei yhtään säädä sitä keulaa alas. Senhän pitäisi koko ajan säätää keulaa alas, ettei se lennä avaruuteen. Ja sitten lentokoneen ikkunasta, niin sen maapallon kaarevuus, niin sen horisontin pitäisi laskea silmien alapuolelle, kun se lentokone nousee taivaalle. Ja se horisontti pysyy koko ajan silmien tasolla. Eli ei ole mitään kaarevuutta, ei näin päin eikä näin päin. Ja ne oli ne semmoiset, ja julkisesti olen alkanut puhua sitten tämän ohjelman mukana tästä, että kyllä se vastustus on aika kovaa, mutta siitä saa semmoista sadistista nautintoa,
jos on sellainen luonne, että niin kuin ollaan yksin maailmaa vastaan. Ja nyt on tämä lähtee, siis tämä purkautuu, tämä lättymaan homma, tämän ihmiset on herännyt tähän kusetukseen, niin tiedätkö, kun se purkautuu, se on ihan sama, mikä palikka se on ensimmäinen. Kun se dominot lähtee kaatumaan ja sitten tämä koko ihmisen käsitys todellisuudesta ja minuudesta on manipuloitu tiettyyn pisteeseen. Eli orjuuttaminen on se tarkoitus, se miksi meille on opetettu meidän todellisuuden vastainen alkuperä, mistä me tullaan ja keitä me ollaan. Koska jos, niin kun silloin kun meillä oli vielä teologinen järjestelmä, niin ihmiset oli, Jumala oli luonut omaksi kuvakseen ne. Mutta sitten kun tuli tämä ateistinen, heliosentrinen järjestelmä, niin meistä tuli mitättömiä sattumia. Meidän elämällä ei ole tarkoitusta eikä merkitystä. Ja me ollaan vaan tämmöisiä alkumöniästä ryömineitä olioita. Ja se on se niin kuin pihvi siinä. Koska jos halutaan orjuuttaa ihmiset, niin on helpompi orjuuttaa merkityksetön apina kuin Jumalan kuva. Ihmisillä on erilainen asenne siihen, että mitä niille kuuluu ja mitä ne ansaitsee ja mitä ne on. Tämä on, ja sitten nyt kun mulla on hyvin lyhyt historia vasta tämän aiheen parissa, mutta sitten mä oon vahvasti rupesin just kyseenalaistamaan, oikeastaan sitä kautta, kun mä rupesin kyseenalaistamaan tätä, mitä meille on opetettu. Periaatteessa, kun nehän tukeutuu siellä aina, että no tiede sanoo, että asia on näin ja näin ja näin, mutta sehän on tavallaan toi teoria, mikä meille on opetettu, niin sehän on hirveä määrä olettamuksia. Siellä on paljon sellaisia asioita, mitä ei pysty millään niin kuin todistamaan. Sitten taas toisaalta tässä flatteripuolessa moniin asioihin on niin kuin ihan selkeät selitykset, miksi sanotaan, niin kuin, että se on lätty, tai mitä sanaa sä itse käytät, maanpiiri. Niin. Mikä sulla on se sana, mitä sä käytät? No mä käytän lättymaata, kun mä itse sen lanseerannut, mutta siis ei ole sattumaa se, että koko meidän tämä heliosentrinen kosmologia on suoraan kreikkalainen pantheon. Siellä on aurinko ja sitten niin kuin jopa niin, että Jupiter on suurempi kuin Saturnus. Ja suoraan roomalaisen teologian mukaan, mytologian mukaan, niin Kronoksen poika Jupiter kasvaa Kronosta suuremmaksi. Jos sä katsot taivalle, niin miten jos se Jupiter on niin paljon lähempänä kuin se Saturnus, niin miksei se näytä isommalta? Kyllähän se nyt se, jos isompi objekti on lähempänä, niin sen pitäisi olla taivaalla selkeästi isompi kuin se pienempi objekti, joka on sen takana. Ja tämä niin kuin on rakennettu puhtaasti tämän roomalaisen mytologian pohjalle tämä. Ja sehän on mielikuvitusmaailma, siis avaruus. Avaruus on mielikuvitusmaailma. Joku Jahve, niin siis alkuräjähdys, niin sehän on Talmudista, siis se on tämä tietoisuuden heräämisen hetki, on niin kuin Jahve, se on se hetki, kun Jumala syntyy. Ja tämä Jahve on energiapurkaus. Ja sitten tämmöinen jesuiitta nimeltä Lemaître 1800-luvun lopulla keksi tämän Big Bang-teorian suoraan, siis se otti sen Talmudista, tämän idean tälle Big Bang-teorialle. Joka taas on sillain, sehän on niin kuin, koska se on tietoisuuden tarina on tämä avaruus tällä hetkellä, mitä tämä avaruusoppi on, niin siitä tulee tämä luomiskertomus, eli tietoisuus loi valon ja valo loi maailman ja näin päin pois. Kuulijoille ja katsojille tiedoksi. Tänään me mennään vähän siihen tyyliin, että Arttisokka pitää meille vähän niin kuin pienen luennon. Toki mä yritän häiritä siinä välissä aina jotain, kun mulla tulee ajatuksia, mutta sen jälkeen, kun käydään tuollainen muutaman dian sarja läpi, niin sen jälkeen totuttuun tapaan kuka tahansa teistä pääsee ääneen esittämään omia näkemyksiä näistä asioista tai sitten kysymään Arttisokalta tarkentavia kysymyksiä tai jotain muuta, mitä haluatte ikinä kysyä. Ja osallistuminen tapahtuu Twitter-huoneessa niin, että sun täytyy käyttää Twitter-puhelinsovellusta. Ja silloin, kun sä käytät Twitter-puhelinsovellusta, niin vasemmasta alareunasta löytyy mikrofonin kuva, mitä painamalla lähetät tuon puhujapyynnön, ja sitten nuo apuhostit Hopis ja Pohjanpoika tuolla Twitterin puolella hyväksyvät niitä puhujapyyntöjä, ja pääsette vuorollanne ääneen.
Ja te, jotka haluatte YouTuben kautta osallistua lähetykseen, niin tähän chattiin tulee tuossa hetken päästä, niin mä laitan siihen linkin, mistä pääsette sitten tähän lähetykseen vaikka kuvankin kerran äänen tai sekä äänen ja kuvan kerran saatte siinä ihan itse valita sitten. Mutta hei, lähdetäänkö me liikkeelle. Sulla oli tuossa jonkinmoinen diasarja valmiina. Joo, eli Lättymaa. Eli tässä on tämä malli, miten tämä Lätty on asemoitunut. Tässä näkyy nämä mantereet ja tämä on se, miten se on. Ja YK:n logo on Lättymaan kartta. Ja sitten tässä on 33 sektoria tässä logossa. Ne on 33 astetta tai pykälää Stairway to Heaven, eli tikapuut taivaaseen, kun ihmisen tietoisuus nousee niin kuin juurisakrasta kruunusakraan. Se on se 33. Ja tämä roomalainen seppele on voiton symboli, eli Olympusvuorella olympialaisissa jumalille annettiin seppele päähän, laakeriseppele voiton kunniaksi. Eli tämä logo tarkoittaa voittoa maailmasta. Eli YK on valloittanut maailman. Tämä symboli tarkoittaa sitä. Kopernikus oli itse mukana, se oli mysteerikoulujen jäsen, ja samaan aikaan, kun Jumalan pilkasta aikanaan poltettiin ihmisiä roviolla, niin Kopernikus sai kotearestia tästä teoriasta, ja se syy oli vastareformi. Eli protestanttinen reformi oli, kun tämä Martti Luther naulasi nämä teesit seinään ja julisti, että paavi on antikristus ja Vatikaani on ilmestyskirjan peto. Niin katolisen kirkon täytyy tuhota tieto. Niiden täytyy luoda vastareformi tälle tiedon renesanssille, mikä puhkesi tämän Martti Lutherin alusta, joka oli itse myös illuministi ja siis mysteerikoulujen jäsen, joka totesi muun muassa seuraavaa, että käännä juutalaisille toinen poski, niin ne vääntää sinulta koko pään irti. Se on yksi mun lempi uskonpuhdistajan näitä teesejä. Ja se ymmärsi hyvin, että nämä juutalaiset haluaa maailman itselleen. Ja Kopernikus totesi, että mitä tulee hypoteeseihin, niin kannattaa varoa, että niin kun kannattaa ymmärtää, että tämä astronomia ei ole mitenkään poikkeuksellinen niihin verrattuna, ja pitää olla varovainen, että ei lähde tästä tutkimuksesta suurempana hölmönä kuin siihen astui. Eli toi oli vähän vapaa suomennus, mutta ihmiset voi googlailla sen. Ja tässä mennään sitten jo näihin, piti keksiä. Siis kun oli tämä Kopernikus, sitten oli Keplerit ja kumppanit, jotka sitten alkoi luomaan tätä heliosentristä mallia vastoin tätä Lättymaata. Niin siellä oli esimerkiksi tämä Johannes Kepler, jolla on kraateri kuussa. Niin se myrkytti tämmöisen kaverin kuin Hugo Brahen, joka oli sen mentori. Koska Hugo Brahen muistelmissa Brahe ymmärsi, että tämä heliosentrinen malli ei kestä tarkastelua. Niin se sitten myrkytti tämä Kepler, tämän Brahen, ja Brahe haudattiin, ja Keplerille annettiin tietysti paikka kuusta. Ja sitten tämä Isaac Newton, joka oli siis 33 asteen Sionin luostarin suurmestari, ihan niin kuin oli aikanaan tämä Leonardo da Vincikin, niin tämä keksi tämän painovoimateorian. Eli Isaac Newton ei löytänyt mitään uutta voimaa, vaan se keksi painovoiman, koska piti luoda tämmöinen taikavoima, niin kuin painovoima, joka selittää sen, että mikä niin kuin pyörittää näitä juttuja ja pitää nämä rajallaan. Ja tämähän on vanhaa tietoa, ja jo Aristoteles antiikin Kreikassa puhuu, että kaikilla asioilla on järjestys, ne hakeutuu aina sen tiheyden ja kelluvuuden mukaan. Esimerkiksi tässä nähdään eri tiheysiä aineita,
ja aina niin kuin toi pultti on tuo pohjalla, sitten on hunajaa, sitten on jotain siirappia ja maitoa ja näitä, ja ne kelluu kaikki omalla tasollaan. Ne aina hakeutuu siihen, tiedätkö, perustasoon, eli jos sä pudotat vaikka jonkun esineen, minkä mä pudottaisin tämän tälläin, ei tämä todista mitään painovoimaa, tämä vaan todistaa, että tämä on tiheämpi kuin sen ympärillä oleva mediumi, tämä ilma. Ja heti kun tämä törmää johonkin, joka on yhtä tiheämpää tai yhtä tiheätä kuin tämä, niin se pysähtyy siihen ja se on se luonnollinen taso, johon se jää. Ja tämä painovoimateoria on ehkä hauskinta opiskella lättymaan hommissa, koska se on niin epäjohdonmukainen, että tämä maan vetovoima muka pitää meren massan kiinni maapallossa, mutta linnut ja perhoset lentelee tyytyväisinä tuo menemään ja niin päin pois. Mun täytyy kysyä, Artti, että tähän väliin, kun puhutaan näistä tiheyksistä, tiheyden mukaan, niin eikö tämä pitäisi toimia sitten tavallaan myöskin niin kuin toiseen suuntaan? Eli jos maan alla on niin kuin, jotain tiheyttä, mikä niin kuin kuuluisi olla vaikka sen maan päällä, miksi ei se tule sieltä sitten niin kuin ylös? Kaasupurkaukset. Niin, vaikka. Tulehan ne sieltä. Jos on kaasua tai jotain niin kuumaa höyryä tai jotain, niin sehän possahtaa sieltä läpitte. Ja se nousee ylöspäin. Ja joku heliumpallo, niin se nousee niin korkealle, tiedätkö, kunnes se saavuttaa saman tiheyden kuin se ympäröivä ilmassa. Niin, koska se ohenee kyllä. Ja niin. Sitten se ei kyllä, joo. Nousee sitten enempää tai posahtaa, jos se laajenee liiaksi. Eli se menee ylös alas ihan näin. Ja joku ajatus, että niin kuin jopa Newton totesi aikanaan, että tämä teoria vuorovesistä, niin on hänen teoriaistaan vähiten tyydyttävä. Eli se, että kuun vetovoima muka vetelisi mereen noita aaltoja ja aiheuttaisi nousu- ja laskuvedet, niin se on ihan pöljä teoria, että ensinnäkin, jos sen kuun vetovoima vaikuttaisi siihen mereen, niin sen pitäisi vaikuttaa siihen mereen koko syvyydeltä, ja jokaisen vuorovesiaallon pitäisi olla tsunami. Mutta se vaikuttaa vain siihen pintaan mukamas. Mutta muuten se vaikuttaa taas tiedäkö sinne pohjaan. Eli tämä kuun vetovoimasta johtuva vuorovesi ei ole millään lailla kestä tarkastelua. Ne vuorovesien korkeudet eri paikoilla maailmaa niin on ihan epäjohdonmukaisia siihen, kuinka kuu liikkuu ja missäkin. Ja se tuntuu vaikuttavan kunnolla pelkästään suolaseen veteen. Aivasti välillä. Joo, eli painovoimasta. Painovoima on taikavoimaa, jonka ne on keksinyt nämä mysteerikoulujen jäsenet. Ja ehkä kovin tieteellinen fakta on se, että mitään kaarevuutta ei ole missään. Ja sen voi jokainen mitata. Voi käydä katsomassa, että jos ajatellaan polttoväliä, noiden pilvien ja tuon maan välillä, kuinka korkealla noi on, niin ajattele, jos toi olisi yhtään kaareva toi veden pinta, niin se vääristyisi toi heijastus. Ainut mahdollisuus, että se on peili, on se, että se on täydellisen tasainen. Siinä ei voi olla niin kuin pienintäkään kaarevuutta. Ja kouluissa, joissa opetetaan pelkkää paskaa, niin esimerkiksi tämä teoria tästä antiikin matemaatikosta, joka todisti, että maapallo on maailman pallo, niin antoi tämän teorian näistä tolpista. Se oli, missä ne oli ne kaupungit, Kairo ja Aleksandrian välillä vai mitkä ne oli, en muista maalaisuutta, niin sanoi, että koska nämä varjojen pituudet, niin se todistaa, että maailma on pyöreä, mutta jos me tuodaan aurinko lähelle ja tehdään maasta litteen, niin se tulos, se mittaustulos on sama. Eli tällä voidaan manipuloida näitä tuloksia. Paljon toi kaarevuus oli. Eikö se ollut aika niin kuin, paljon se piti olla? Se pitäisi periaatteessa, just kun sä sinne meren niin sanotusti horisonttiin katot,
jossa niin kun, niin millä matkalla sen pitää kaareutua kuinka paljon? Jos mun silmät on 170 senttiä merenpinnasta, mä seison merenrannalla, niin silloin horisontin pitäisi olla 5 kilometrin päässä. Ja sehän ei tietenkään, että kuka tahansa voi mennä tuonne merenrantaan seisoon ja katsoa, että nämä osmankäämit, niin ne on hyviä, kun osmankäämi on suunnilleen metrin, vähän yli metri 20 varmaan. Ja niissä näkyy ne nupit. Niin jos sä näet vaikka 10 kilometrin päässä niitä osmankäämin nuppeja, niin se jo todistaa, että maailma ei ole pyöreä, koska sitä kaarevuutta ei ole. Tässä on kuvaa Chicagon horisonttissa näkyy Chicago skyline, ja tämä on otettu Michiganjärven toiselta puolelta, 90 kilometriä on matkaa. Ja näiden kaikkien rakennusten pitäisi olla horisontin alapuolella, ja me nähdään niin kuin näitä ihan matalimpiakin rakennuksia. Ja silloin kun tämä kuva julkaistiin, niin se oli Suomessakin uutisissa, että tämä on kangastus, mutta se ei tietenkään ole totta. Ja netistä löytyy YouTubesta videoita, että yksikin näin ajaa veneellä, niin kuin se on katkeamaton striimi tai niin kuin video, kun se ajaa tuon 90 kilometriä kamera päällä, niin kuin, että, ja se näkyy koko ajan ihan täysin. Ja toi, sitten on näitä, jotka väittää, että tämä ilman, kun on kylmää, vaikka lämmin järvi ja kylmä ilma, niin se aiheuttaa valon taittuvuutta. Niin se on totta, mutta maksimiolosuhteissa se on 5 metriä. Eli se ei selitä yhtään mitään. Mutta se ei tämä usein nämä käyttää nämä skeptikot semmoisena olkinukkena, että se kaareutuu sen ilmakehän lämpötilaerojen johtuvuudesta. Eli tässä nähdään, tämä on Helsingistä kuvattu Viron TV-torni tuolla Superzoom-kameralla, 72,96 kilometriä matkaa näihin kohteisiin, mitään kaarevuutta ei ole. Eli ainut, mikä estää tätä näkyvyyttä, on ilman aerosolit, vesihöyry, vesipisarat, ilman kaasut, kaikki tällaiset, ne estää sitä näkyvyyttä, mutta jo pitkään on tiedetty, että esimerkiksi Helsingistä kylmänä pakkaspäivänä näkee Stadigantornista Viron rannikon. Ja näitä löytyy semmoinen kuin tieto.com sivu. Tämän voi jokainen käydä myös tsekkaamassa Hangon vesitornista. Siellä näkee jopa paljain silmi, jos niinku sääolosuhteet on oikein hyvät, niin sä näet niinku Viroa. Joo. Ja myöskin huonoilla kiikareilla tai kaukoputkella niin voit nähdä vähän huonommallakin säällä. En tiedä, siitä on vesi pikkasen lyhyempi matka kuin Helsingistä, mutta siltikin pitkä matka. Ei se silti selitä, se kaarevuus, sen pitäisi olla niin paljon, että jos mä katson tuosta, näitähän on näitä tämmöisiä Earth Curve-kalkulaattoreita. Jos mä katson tuosta, 72 kilometriä on tuonne Helsingistä Viroon, niin sen pitäisi olla 400 metriä horisontin alapuolella. Eli toi on... Tuossa näkyy tuon Viron TV-tornin 194 metriä, niin 2 kertaa enemmän pitäisi olla. Eli tuosta TV-tornista ei pitäisi näkyä edes lakkia, jos maailma olisi pyöreä. Ja nämä on näitä maailmanennätyskuvia, mitä on otettu näillä supersuukameroilla, mutta vielä on otettu noilla infrapunakameroilla, kun nämä joillain flättäreillä on aika paljon rahaa ostaa näitä vehkeitä, niin ne on kuvannut 1000 kilometrin päähän noilla infrapunakameroilla otettuja kuvia, niin sitten voit miettiä, että minkä takia meillä on esimerkiksi Googlen satelliittikuvat. Ei niiden tarvitse laittaa tuonne taivaalle, kun tiedätkö, tuollainen korkealento vakoilulentokone, ja mä veikkaan, että sä et voi tilata Hobbyhallista niitä NASAn infrapunakameroita. Niin nehän kuvaa siis
tiedätkö, tuhansia kilometrejä peilaa niin kuin maanpintaa. Ei ne tarvi mitään satelliitteja jonkun Google Earthin kuvaamiseen. Ei ollenkaan. Tuossa näkyy esimerkiksi Big Gaspardi, 443 kilometriä matkaa ja 300, melkein, mikä ei, tuossa on vähän nyt oudonlaisissa, mutta jos katsotaan, että 443 kilometriä etäisyyttä, niin sen pitäisi olla 15 kilometriä horisontin alapuolella. Eli minkään, niin kuin Mount Everest menisi kaksi kertaa päällekkäin ja sitten näkyisi just huippu. Eli nämä todistaa jo yksin koko tämän palloteorian, että se ei ole olemassa. Tässä on kuvattu Toskanasta Elba, Gorgona, Capri ja Korsika. Nämä on kaikki, näiden pitäisi olla kaikkien kilometrejä horisontin alapuolella. NASA on hebreaksi, tarkoittaa pettää, ja ennen kuin joku saivartelee, niin NASA on siis pettää yhdellä hebrean murteella, eli ei sillä kirjakieli hebrealla, mutta se on hyvin lähellä sitä. Mutta tietysti tällaisella kauppiaskansalla on paljon tekemistä tämän asian kanssa, ja meille oikeasti on uskoteltu, että tuolla pahvilaatikolla on menty avaruuteen. Siis kun katsoo, mistä toi on tehty, niin alumiinifoliosta, teipistä, pahvista, jostain henkariputkista, niin kuin tämä koko seikkailu niin on aivan uskomaton komedia, että se on niin kuin, että ihmiset niin kuin vielä niin kuin tosissaan sanoo, että kyllä sinne mentiin tällä laskeutumisaluksella. Ne on ihan mielettömän hauskoja nämä NASAn kuulaskeutumisvideot. Joo, sen voi jokainen käydä kyllä noita penkomassa. Et toi nyt oli itselle jo selvää jo kauan ennen tätä flatteria juttujakin, että kuussa ei kyllä ole käyty ainakaan tuolla pahvipurkilla. Se on täys kusetus ihan suoraan sanottuna, ja jokainen, joka vähänkin osaa ajatella, niin sen kyllä ymmärtää varmasti. Jatka vaan. Ja tässä näkyy, NASAlla on huumorimiehiä, kun ne kirjoittelee pilviin seks, näitä, kun ne tekee näitä maapallofeikkikuvia. Tässä on vähän tähtiä, eli meille sanotaan, että tämä on aurinko ja nämä kaikki muutkin tähdet on aurinkoja, vaikka ne ei näytä yhtään auringoilta. Ja ne ei voi olla niin kaukana, kun tiede väittää sillä, että tuollaisella P900 kameralla pystyy näihin tähtiin zoomaamaan, ja jos ne olisi niin kaukana, niin se zoomi ei ole mitään väliä, jos se olisi niin kaukana, kun meille väitetään. Tämä on myös erittäin tämmöinen niin kuin kova todiste, on tämä, kuinka nämä tähdet kiertää tätä pohjan tähteen. Eli nämä on kiertänyt niin kauan kuin maailma on ollut, niin nämä tähdet täydellistä ympyrää tätä pohjan tähteen ympäri. Ja jos tämä maapallo mukaan liikkuisi avaruudessa jollain lailla, niin nämä tähdet ei voisi olla mitenkään aina samalla lailla. Eli periaatteessa tämä kuvio hajoisi jo yhdessä päivässä, niin kuin tämä meemin tekijä. Yksi hulluus lisää on tämä vakuumi, eli avaruuden vakuumiteoria. Se on kanssa sellainen, että se ei niin kuin millään lailla kestä mitään tieteellistä tarkkailua. Eli miten muka voisi olla maapallon ilmakehä niin, että se vakuumi ei ime sitä ilmakehää, tiedätkö, äärettömään entropiaan välittömästi. Mutta ne sanoo, että painovoima pitää siis mukaan tämän ilmakehän tuolla niin kuin, mutta mitä sitten ne avaruusalukset mukaan on painottomassa tilassa? Tiedätkö tuolla? Niin eihän siellä ole enää
sitä vetovoimaa mukamassa. Ja tämä vakuumi, avaruuden vakuumi on esimerkiksi, meille väitetään, että Jupiter on joku kaasuplaneetta, niin se, että tämä alkuräjähdys olisi fyysinen tapahtuma, ja siitä maailma olisi ääretön, ja se lähtisi leviämään ääretöntä valon nopeutta kaikkiin suuntiin, niin alkuräjähdyksen jälkeen jokainen hetki on, tekee maailmasta mahdottomamman, kun se oli sit toi hetki aikaisemmin. Eli jos alkuräjähdyksestä kaikki tämä materia ja energia lähti leviämään valon nopeudella ja avaruus on rajaton, niin koko se materia vaan räjähtäisi ikuisesti suurempaan ja suurempaan entropiaan ja maailmasta tulisi joka hetki mahdottomampi ja mahdottomampi. Eli tämä avaruuden vakuumi ja kaasuplaneetat on täysin naurettava ajatus niin kuin millään systeemillä ajateltuna. No, videokuvahuijausta on vaikka kuinka paljon. Tässä nähdään tämä, oliko tämä Baumgartner, joka hyppäsi tämän Red Bull-hypyn. Ja sitten siinä näytettiin kaikille, kuinka tämä maapallo on kaareutuu. Mutta ne unohti ottaa tuon kalansilmälinssin tuosta kamerasta pois päältä, niin toi, kun se tulee maahan, niin se on vieläkin toi horisontti kaareva. Ja tässä näkyy näitä CGI-kuvia. Tämä on muuten semmoinen, minkä mä itsekin löysin joskus kakarana, kun mä otin vaan NASAlta kuvia ja sitten mä opettelin käyttää kuvankäyttöohjelmia. Mä itsekin löysin tämän, mä oon ladannut tämän itsekin joskus NASAn sivuilta ja löytänyt tämän laatikon, kuinka ne on vaan liimannut ton. Mä oon tätä miettinyt, että minkä takia ne on, niin kun luulisi, että siellä olisi niin kun rahaa käyttää tuohon tuota kuvan käsittelyyn ja muuta. Siis siellähän on ihan järjetön määrä NASAlla näitä niin kuin ihan idioottimaisia kuvankäsittelyjä, photoshoppauksia. Niitähän löytyy niin kuin lukemattomia, mitä mä ainakin netistä on niin kuin eteen osunut. Miksi he eivät tee sitä sitten kunnolla, jos he kusettavat? Mä veikkaan, että siinä on yksi syy on se, että se ainakin kun noita kuvia on väärennetty, niin se on ollut niin pieni porukka. Ja niitä ei ole valittu sinne sen takia, että ne on hyviä kuvankäsittelijöitä, ne on valittu sinne sen takia, että niillä on tarpeeksi korkea aste tietyissä mysteerikouluissa. Että sinne on otettu vaan niitä, jotka on vihitty mysteereihin, eikä niitä, jotka on vihitty kuvankäsittelyohjelmien käyttöön. Ja se on ollut niin iso salaisuus silloin, että ne on vähän tehnyt mitä sattuu ja tietysti ne on aika ylpeitä. Ja tavallaan myös vittuilee, että kyllähän toi Q-moduuli, niin kyllähän ne olisi voinut tehdä, olisihan tämä Stanley Kubrick voinut varmaan uskottavammankin elokuvan ohjata, mutta sitten tässä vielä tällainen maapallon pyörimiseen liittyvä huijaus on se, että esimerkiksi täällä Suomen korkeudella me pyöritään mukamassa tuollaista 830 kilometriä tunnissa, kun maapallo pyörii niin kuin oman akselinsa ympäri. Ja sitten jos me lähdetään päivän tasaajalle, niin me kiihdytellään tuonne 1650 kilometriin tunnissa. Ja sitten jos mukamas mentäisiin Antarktikselle, niin sitten taas jarruteltaisiin. Ja mukamas Pohjoisnavalla ihmiset pyörii paikallaan. Eli tässä ei ole mitään järkeä, koska tämmöinen kiihtyvyys, niin sen pitäisi pystyä kyllä tuntemaan. Niin, että jos sä lähdet suoraan etelään, niin yhtäkkiä sun sivuttaisnopeus kiihtyy kaksinkertaiseksi. Niin kyllähän se olisi täysin mitattavissa ja havaittavissa muutakin kuin ruutupaperilla matemaatikkojen toimesta. Ja vielä Antarktiksesta, tämä taisi olla muuten viimeinen. Joo. No Antarktiksesta vielä sellainen, että se Antarktiksen muoto on siis aivot. Se on aivojen muoto, se Antarktiksen manner niin kuin tässä maapallojärjestelmässä, koska se on mielikuvitusta. Samalla lailla kuin Michelangelo on tämä Jumala fresko, niin se on aivojen sisällä se Jumala. Niin ne koodaan, ne haluaa paljastaa näitä mysteereitä. Mutta siinä oli noi diat ja tuommoinen... Siinä oli meillä tuommoinen alustus, eli nyt teillä on mahdollisuus, hyvät
Jaa, sä saitkin sen sieltä ruudus pois. Mutta teillä on mahdollisuus osallistua nyt lähetykseen. Eli Twitterin puolella se tapahtuu sitä mikrofonin kuvaa vasemmasta alareunasta painamalla ja pääsette lähetykseen mukaan. Ja YouTuben puolella linkki löytyy kiinnitettynä tuosta chatin yläreunasta. Meillä on jo ainakin yksi täällä YouTuben puolella, mutta Twitterin puolellakin on porukka. Mutta otetaan hei tähän nyt ihan ensi alkuun sieltä apuhostit. Mä en ehtinyt tuossa hirveästi teidän kuulumisia kyselemään, kun säädettiin alussa. Niin mitä hopis, mitä kuuluu tänään ja mitä ajattelet tämän illan aiheesta? Samat mietteet kuin sulla, että aikaisemmin ajattelin, että on hörheilyä ja nykyään tämä alkaa jo tuntua jopa järkevältä, niin ei tässä mitään mielenkiinnolla odottele, mitä tässä ehditään kyselemään. Ja päivä on mennyt ihan lennosti kotosalla, vähän vielä jouluruokia rääpiässä. Kiitoksia. Sitten pohjan poika. Sä oot odottanut tätä vierasta kovin, eikö näin ole? Oikein hyvää iltaa Samuel ja Artisokka ja koko huonekunta. Artisokkaa olen todellakin odottanut jonkun verran. Yhdessä on totuudenetsijöiden Zoomissa keskusteltu ja silloin minä tähän törmäsin tähän Black tai Flat Earthiin, niin silloin minä itse kyllä ajattelin, että mitä tämä mies puhuu, mutta en enää ajattele ollenkaan samalla lailla. En väitä, että olisin täysin imennyt kaiken tiedon, mutta kyllä kriittisesti suhtaudun varsinkin tähän pyöreämaa-teoriaan. Mulla on vaan tuollainen kysymys Artisokalle on, että minkä varassa tämä maamme sitten nyt täällä sitten kelluu, että mikä sen pitää tässä paikallaan? Sitä minä itse ajattelen. No siis ilmeisesti on pohja. Siis tämä maailma makaa jonkin tasaisen pinnan päällä. Sitä ei tiedetä, mikään maailma ei tiedä sitten, että mikä se on se pinta tai mihin se loppuu tai mitä sen alla on. Mutta siis tämä lätty ei lillu missään avaruudessa ja aurinko kiertää siis maan yläpuolella ja maailma on siis paikallaan oleva objekti. Eli aurinko ja kuu on noin 3000 kilometrin korkeudessa tästä maanpinnasta ja se on paikallinen valo. Ja ne on yhtä suuret, aurinko ja kuu. Ei niin, että esimerkiksi tämä auringon teoria, että se on 93 miljoonaa mailin päässä, niin tämä 93 on täysin tämmöinen vapaamuurarin luku, eli 9 on illuusion luku ja 3 on luomisen luku, niin se on illuusio luojasta, on tämä aurinkon etäisyys. Ja kaikki nämä maapallon mittasuhteet on 666 jostain kumman syystä, koska se on ihmisen luku. Eli tämä akseli, mukamas maan akselikulman tiltti on 66,6 astetta ja niin päin pois. Eli nämä numerot on okkultistisia. Koska se avaruus on se mielikuvitusmaailma, jossa tämä mysteeriuskonto niin kuin tapahtuu. Niin kyllähän sekin jostain kertoo, että ei ne nyt varmaan sattumalta ne lukemat ole just sellaisia. Hei, meillä on siellä aikamoinen jono jo välittömästi, niin kuin mä vähän epäilinkin, että aihe kiinnostaa. Niin otetaan Twitterin puolelta, olisiko siellä Shadow Maker. Taisi olla ensimmäisenä, niin ole hyvä, oikein hyvää iltaa, tervetuloa mukaan. Joo, iltaa ja ihan tuossa Hopiksen ja Pohjanpojan kanssa vähän niin kuin samoja aatteita, mutta meillähän on tässä niin kuin tämä, mikä tämän kaverin nimi on, joka just pelastasi tuolta Atlantin jostain Valmerilta, kun oli tuossa purjehduskilpailussa, vai mikä se oli maailman ympäri purjehdus, niin siinähän olisi kaveri varmaan, joka saisi varmaan niin kuin heittää vähän niin kuin omina kokemuksia, kun eikö mun käsittääkin joskus ensimmäisen kerran 80-luvun alussa, ensimmäisen kerran maailman ympäri. Ja että mun mielestä
on heittänytkin jotain. Ja mulla oli jotain muutakin sanottavaa tähän, mutta se muuttuu. Mutta no, jatko vaan joku muu. Mä tulen tähän ehkä takaisin, kun tulee mieleen tää. Joo, tehdään silleen nostaa kättäsi vaan Twitterin puolella ylös, jotka haluaa puhua, niin mäkin pysyn kartalla. Hopis, tai otetaan se tähän väliin YouTuben puolelta. Meillä on Kristian täällä linjoilla. Oikein hyvää iltaa, Kristian. Tervetuloa mukaan. Halloja, kuuluuko? Joo, kuuluu. Kyllä kuuluu. Hallo? Joo, kyllä kuuluu. Ottakaa hetki, mä otan tämän. No niin. Joo, tosiaan. Yksi kysymys olisi se, että mitä toi Antarktiksen toisella puolella olisi? Ja mitä tulee tähän Edward Burnin tutkimusmatkaan Operation High Jump ja Operation Fishbowl, niin ne sanoo, että Antarktiksen jäävallin takana on manner, joka on vähintään yhtä iso kuin Pohjois-Amerikan manner. Eli siellä olisi maata ja sieltä tuli, siellä olisi sivilisaatioita, eläisi siellä, josta tulee tämä ET, eli extraterrestrial, eli lisää maata. Eli nämä kansat, jotka, niin kuin, mitä me kutsutaan tämmöisiksi jumaliksi, nämä Elohim tai Nephilim, niin olisi helpompi ymmärtää, että ne tuleekin jostain paljon lähempää. Ja koska me tiedetään, että nämä sivilisaatioita on tuhoutunut monta kertaa, niin ja tiedetään, että ne on noussut teknologisesti korkeille tasoille, niin on ihan hyvin mahdollista, että sinne on lähtenyt näitä Atlantiksen väkeä sinne jäävallin taakse rakentelemaan omia systeemeitä. Eli tällainen teoria on olemassa. Japanilasta on löydetty yksi kartta, jossa on 33 mannerta sen napajäätikön takana, mutta näiden karttojen todenperäisyydestä ei voi lähteä sanoa mitään, että ne on sitten, miten kukin niitä haluaa tulkita, mutta tosiaan tämä Edward Burnin tämä tutkimusmatka tänne Antarktikselle, niin se on aika huomattava todistajan lausunto. Voisin tähän väliin, me vähän niin kuin ohitettiin tämä, koska tuolla on ihmisiä, jotka ei tiedä yhtään tavallaan edes, mistä me puhutaan, tässä, no tämä nyt on vähän turha isona näkyy, mutta näette tuo oikeassa ja vasemmassa reunassa, eli Antarktis kiertäisi niin kuin tätä maata, missä, tai maailma, missä me asumme, mantereita, täällä niin kuin meidän ympärillä ja pohjoisnapaan sitten tuolla keskellä. Ja nyt puhuttiin just siitä alueesta, mikä on sitten tämän kehän ulkopuolella. Eikö näin mennä? Joo, mutta tosiaan siitä ei ole mitään kovaa näyttöä. Hei, mun täytyy tähän väliin kysyä, palata pikkasen takaspäin, kun siinä teoriassa, mikä meille opetetaan, sä puhuit se vakuumi niin kuin. Joo. Ja siellä, niin mitä flättärit, se puhutaan taivaan kannesta, mutta mitä se käytännössä on? Siellä on jotain vettä vissiin vai mitä, mikä sen veden siellä pitää ylhäällä vai mikä siellä niin kuin on? Siis siellä on tämä kupu, me ollaan kuvun alla, tämmöinen firmament, eli niin kuin sieltä ylhäältä päin katsottuna tämä on niin kuin kupla kattilan pohjalla, tämä maailma, tiedätkö, kun rupeaa ennen kuin se kiehuu. Niin se näyttää siltä, niin kuin sieltä ylhäältä päin katsottuna. Ja se on jotain nestemäistä. Aina tietysti, ei me tiedetä mitä se on, mutta niin kuin puhutaan, siis Raamatun kosmologia puhuu vedet, jotka on yläpuolella, ja sitten on vedet, jotka on alapuolella, ja sitten on tämä hebrealainen kosmologia, niin siinä on tämä Sheol, jossa on se öljy, eli Shell Oil. Sheol on se alamaa, ja sieltä tulee nämä öljy. Öljymaat, tämän mukaan kaikki on öljyvaltioita. Että. Ja tietysti Kalevalahan kertoo siis sen, että luotiin 6 kultamunaa ja 1 rautamuna. Ja siis Kalevalahan on kans lättymaa, eli niin kuin maailma on niin kuin rikkoutunut kananmuna. Ja sehän on, niin kuin on valkoinen ympäristö ja sitten on tämmöinen kupu,
ja siellä sisällä on aurinko keltainen, niin Kalevalahan on ihan jäätävä kirja. Maailman suurin teos. Kristian, oliko sulla vielä jotain lisättävää? Mä joudun hiljentämään mikrofonin tuossa, kun tuli vähän taustamölyä, niin toi. Ole okay, hyvä, okay, joo. Kysymys toi, tai mitä oli. Joo, ennen sitä niin pakko sanoa, että käytöstavat unohtuu, että morjesta vaan. toinen kysymys olisi, että jos NS-maapallo olisi pyöreä, niin kun se pyörii tiettyyn suuntaan, niin eikö lentokoneella, kun lentäisi niin kun sitä pyörimissuuntaa vastaan, niin eikö lentoaika pitäisi olla pienempi? Joo, pitäisi olla. Että se on kanssa hyvä todiste. Esimerkiksi nämä lentoreitit, niin nehän on aivan naurettavia, kun ne menee ihan lättymaakartan mukaan. Mä en tiedä, mä mielestäni otin tuossa noita kuviakin niistä, mutta voi mennä kattoon Skyscannerille. Ottaa lentoja niin kuin eteläiseltä pallonpuoliskolta maailmasta toiselle eteläiselle. Et jos sä otat vaikka Chilestä lennon Australiaan, niin hyvällä todennäköisyydellä siellä on välilaskuja jossain Pohjois-Amerikassa. Jos sä lennät vaikka Etelä-Afrikasta vaikka Brasiliaan, niin siellä on välilentoja jossain Madridissa tai jossain välilaskuja. Eli nämä lentoreitit ei käy mitenkään järkeen muuta kuin lättymaa kartan päällä, koska usein kun sä laitat sen lentoreitin lättymaalle, niin se on suora linja paikasta toiseen. Ja sitten palloteoriassa ne lentelisi vaan pohjoiseen ja etelään ihan järjettömiä reittejä. Se oli kanssa iso silloin, mä muistan joskus mä tein, silloin kun mä keksittiin tämä lentoreittien tutkiminen, niin mä yöllä katson vielä pitkään yömyöhään, klikkailin niitä ja tsekkaan se lentoreittejä, niin mä löysin semmoisia lentoreittejä, että oli niinku justiinsa Brasiliasta Australiaan, kun ne on just päin toisella puolella, niin välilaskuja oli Alaskassa ja Kanadassa. Ja miten se muka selitetään palloteorialla. Ja näistähän on pilliinviheltäjiä, on ihan kaikkia lentokapteeneita tulee sanoa. Ja sitten on ollut tällainen sukellusvene-navigaattorikin oli tullut kertoa, että kun hän on sukeltanut Tyynenmeren läpi, niin sehän on niin kuin vedealla lentämistä. Niin tiedätkö, päiväkausia vaan autopilotilla ja se vetää samassa syvyydessä se, eikä tarvitse mitään säätöjä tehdä siellä sukellusveneelläkään. Eli sitä, kun jotkut on sillä lailla, että se ilman tiheys tiedätkö, jotenkin vaikuttaisi siihen, että se nokka kääntyy, mutta siellä vedessä ei ole mitään tiheysvaihteluja, että se niin kuin kumoo senkin väittämän sitten. Kiitoksia Kristian. Otetaan Twitterin puolelta välillä. Jos sä haluat Kristian vielä ääneen, niin laita tuohon privat-chattiin vaikka HEP tai jotain, niin mä tiedän sitten laittaa sut tuohon listaan. Missä on privat-chat? Se pitäisi löytyä siitä jostain. Niin tästä oikealta. Joo, sieltä pitäisi löytyä, niin se näkyy sitten meille tässä Artisokalevulla. Jees. Mutta hei, Twitterin puolelta, ketä siellä olisi? Hopis Pohjan poika, antakaas vuoroja sieltä, pari voita, pari kolme tähän väliin. Mun mielestä Kamala on seuraava ja Kamalan jälkeen Teukka. Eli Kamala ja Teukka. Näinkö? Kiitoksia. Joo, Kamala, oikein hyvää iltaa. Joo. Tervetuloa mukaan. Hyvää iltaa ja kiitoksia mielenkiintoisesta lähetyksestä. Mulla on tavallaan kaksi kysymystä, mutta katsotaan, riittääkö se eka pääkysymys, joka on hyvin höttönen. Eli oletteko koskaan miettinyt niin kuin, tai menneet näiden nasalaisten pään sisälle, että miltä tuntuu olla nasalainen eri tasolla ja kehittää tätä valhetta joka päivä työkseen? Minkälaisia ne on niin kuin ihmisinä? Esimerkiksi mä katson tuolta jostain History Channelilta tai jostain National Geographicilta näitä heidän ohjelmiaan, niin siellä on varmaan tämä näyttelijäosasto, joka on erittäin niin kuin, palava sieluisia ja hyviä esiintymä ja kertoo hyvin mielenkiintoisesti kaikista aivan ufoista jutuista, mitä avaruudessa tapahtuu, niin miltä se täytyy tuntua niin kuin puhua meille kuin lapsille satua?
Siis nämä uskoo, esimerkiksi jos me katsotaan videotallenteita tästä Neil Armstrong ja Buzz Aldrin, kun tuli mukamassa sieltä kuulennolta, niin niille kerrottiin vasta sinä päivänä, kun niiden piti lähteä, että se on huijausta. Eli mä uskon, että suurin osa näistä, jotka esiintyy, niin uskoo siihen asiaan. Että se on vaan se, niin kun, ne on niin need to know basics. Se on niin, niin kuin lokeroitu se informaatio siellä NASAssa, että kun me nähdään niitä kuvia sieltä NASAn huoneesta, niin ne oikeasti luulee, että ne on ampunut jotain Marsiin, vaikka oikeasti Marsi on Devon Island Kanadassa. Nämä flatterit on löytänyt sen saaren, ne on löytänyt jopa ne paikat, joissa nämä Mars-mönkijät on kuvattu, ne on löytänyt ne kivet, tiedätkö, samassa järjestyksessä, tiedätkö, sieltä Devon Islandilta. Ja se on Mars, oikeasti. Joo, kiitos. Ihan vielä nopeasti sellainen, että oletko koskaan Arttisokka niin päässyt sellaiseen hedelmälliseen keskusteluun ja debattiin niin näiden vastapuolen tyyppien kanssa, että se ei ole mennyt huutamiseksi tai silleen ihan lukkotilanteeksi, vaan siinä olisi ollut jotain järkeä? Kyllä, kyllä sellaistakin sattuu aina välillä, että antaa niiden vittuilla vähän aikaa, niin sitten se hymy hyytyy. Että se... Hyvä, kiitos. Tässä oli mun. Joo. Sitten Teukka, kun oli seuraavana. Hyvää iltaa, Teukka. Hyvää iltaa. On taas mielenkiintoinen aihe, kyllä täytyy sanoa. Mä kysyisin, kuka nyt äänessä mahtaa ollakaan siellä, niin kyseenalaistatko niin Einsteinin suhteellisuusteorian. Ja sitten... No joo, siis voin sanoa, että en ymmärrä Einsteinin suhteellisuusteoriaa täysin, mutta mä tiedän, koska se on niin vaikea, että sitä ei maailmassa todennäköisesti ymmärrä juuri kukaan. Mutta siis tämä Einsteinin suhteellisuusteoria tuotiin taas tämmöisenä hätäsysteemi. Einsteinhan oli täysin plagiaatti, se ei ollut mikään nero. Einstein oli idiootti. Ja siitä tehtiin tämmöinen sen takia, että sen nimi oli Einstein, eli yksi kivi, se on rappari, se on vähän niin kuin Alexis Kivi tai Stenvall. Eli se valittiin tämmöiseksi näyttelijäksi. Ja täydyttiin poistaa eetteri ihmisten niin kuin tietoisuudesta, koska siellä on se vapaa energia sun muu. Eli Einsteinin suhteellisuusteoria tuli niin kuin hätiin näiden valonnopeusjuttujen, ja koska pisti päästä eroon eetteristä. Se oli se idea siinä Einsteinin hommassa. Sitten lisää kysymyksiä. Miten kuinka korkealla se katto mahtaa olla, jos me ollaan jos maapallo ei ole pyöreä? Niin kuinka korkealla se katto on? Mä en osaa sanoa yhtään. Siitä ei ole mitään tietoa. Se on todella korkealla. Joissain vanhoissa ensyklopedioissa on ollut jotain korkeuksia, mutta en osaa sanoa, mikä se korkeus on. Jos noilla kolmiomittauksilla ollaan auringon korkeus laskettu 3000 kilometriin, niin sen täytyy kuitenkin olla niin kuin aika paljon sen yläpuolella, että varmaan puhutaan just vähän kaksinkertaisesta, mutta ihan spekulointia, että joku 6000. kilometriä voisi olla. Jos me puhutaan niin kuin 3000 kilometristä, niin me olisi kärvennetty täällä jo ajat sitten. Ei, kun se... Jos ajatellaan niin kuin auringon tehovoimaa, niin ihan sata varmasti. Niin, mutta mistä sä saat sen? Kuka sulle on antanut auringon tehovoimalla ne mittatulokset? Mistä sinä olet sen saanut? En mä tiedä, mikä auringon tehovoima on. Mutta mä tiedän, että mä en ole kärventynyt tämän. Okei, huono vastaus. Eli se on vaan olettamus, se on vaan se olettamus, mitä niin kuin tämä tieteellistetty kosmologia antaa niin kuin auringon tehoksi. Mitäs nämä, kun me ei olla yksin täällä maailmankaikkeudessa, niin mitä nämä muut planeetat on? Onko nekin lituskoita? Ei, ne on valoja taivaalla. Ne on
niitä, jos niitä lähtee zoomailemaan näillä superzoom-kameroilla, niin tiedetään, että ne ei näytä yhtään auringoilta. Ne on valoja taivaalla ja jotkut vaeltelee ja ne kiertää pohjan tähteen. Ne asemoidut tähdet kiertää täydellistä ympyrää pohjan tähden ympäri ikuisesti ja sitten nämä vaeltavat tähdet käyttäytyy omalla lailla nämä planeeteissa. Mä toivotan sinulle onnea kyllä tällä matkalla, että tulee olemaan kyllä, on varmaan ollutkin aika niin kuin kivinen tai. On erittäin vaikeita sanoa, että mikä joku tähti on, koska kukaan ei ole oikeasti käynyt millään tähdellä ikinä. Eli kaikki se informaatio, mitä kellään on mistään taivaan kappaleista, niin on puhtaasti spekulatiivista ja perustuu jonkinlaiseen NASAn tuottamaan spektrianalyysiin. Ja kun me ollaan katseltu NASAn tieteen paikkansa pitävyyttä, niin erittäin hyvä vastaus on, että en tiedä. Joo, sitten vielä semmoinen asia, että mä olin tässä pitkän historian aikana, niin on ollut myöskin ilmavoimista töissä, niin mä oon käynyt niin korkealla, että pinnan muodot alkaa pyöristymään. Että onko se optinen harha vai miten sä niin kun tätä perustelet? Oletko sä käynyt yli 20 kilometrissä? No en todellakaan ole. Sä voit googlata amatöörin säähavaintopalloja, joita on ammuttu 20 kilometriin kameroiden kanssa. Niin niistä näkyy, että ei ole minkäänlaista kaarevuutta näkyvissä. Joo, sitten se on optinen harha. Se on optinen harha. Mä toivotan sulle onnea oikeasti. Kiitos. Kiitoksia Teo. Otetaan hei YouTube-puolelta tähän väliin Kuu. Oikein hyvää iltaa Kuu. Tervetuloa mukaan pohdiskelemaan. Onko Kuu linjoilla? Nyt pitäisi olla mikrofoni auki. No mitään ei kuulu, niin otetaan sitten, kokeillaan kohta Kuuta uudestaan. Mutta vastaako Artti Sokka tähän yksinkertaiseen kysymykseen, mitä kantasuomalainen tuo chatissa ja vissiin moni muukin kysyi. Miksi meille kerrotaan Telluksen olevan pyöriä? Kysymys on muuttaa meidän käsitys omasta itsestä ja meidän arvosta maailmassa. Sen takia halutaan tuhota tämä ihmisen alkuperä ja todellinen luonne, jotta me voidaan orjuuttaa ja sitten tuhota. Sen takia. Sitten palataan Twitterin puolelle. Pohjapoika Hopis, kuka siellä olisi seuraavana vuorossa? Janne Olavin jälkeen Pirtsu. No niin, Janne, oikein hyvää iltaa. Ehtoota. Kuuluuko? Joo, kyllä kuuluu. Kuule tämmöistä, vaan niin kuin miettisin, että on Merkurius, Venus, Maa, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Maata kiertää Kuu. Ja nyt väitetään niin, että Maa on ainoa näistä planeetoista litteä. Miten se on niin kuin selitettävissä, kun eikö nämä tähtitieteilijät näe ihan tavallisilla kaukoputkillakin niin sen, että Kuukin on pyöreä, mutta sitten maapallo olisikin litteä, niin ei siis, muuta. Niin siis maailma on alla ja kaikki muut nämä tähdet on yläpuolella, eli on niin kuin se, että tämän heliocentrisen mallin mukaan niin Merkurius ja Venus on auringon ja maan välissä, niin sä voit nähdä ne kuitenkin yötaivaalla, joka on mahdotonta, se on järjen vastasta, jos ne on aina päivän puolella. Eli koko tämä heliosentrinen järjestelmä kaatuu jo siihen. Ja tämä, niin kuin mä sanoin lähetyksen alussa, niin tämä, miten meille tämä heliosentrinen kosmologia esitetään, niin se on kopioitu vaan roomalaisista jumaltarustoista se järjestelmä.
ne on nimetty aikanaan niiden jumalten mukaan, ja se on, avaruus on mielikuvitusmaailma. Eli ei ole... Onko se elitteä kans vai onko se nyt sitten, että nämä muuttuu vaan mielikuvitusmaailmaa, ja tämä onkin nyt sitten totta, että me ollaan itse maapallolla ja kuu on sattuu nyt olemaan pyöreä. No kyllähän se nyt näkee, että kuu ja aurinko on molemmat pyöreitä. Se on mikään... no, eikö se ole aika kumma juttu sitten, että nämä muut aurinkokunnan planeetat on pyöreitä, ne pyörii akselinsa ympäri ja sitten auringon ympäri pyörii nämä planeetat. Mut kuka sulle on kertonut, on, että ne planeetat pyörii akselinsa ympäri? No jotkut mua viisaammat koulusta lähtien. Ei ole, ne on huijareita. NASA väittää meille, että me ollaan lennetty pahvilaatikolla kuuhun. Tohtori Sykerentin. En mäkä siihen usko, että kuussa on käyty, mutta se, että tämä tuntui niin kuin ihan uskomattomalta niin, että nämä muut aurinkokunnan planeetat on pyöreitä, mutta sitten maapallo onkin litteä. Et sit, kun sen katsoo esimerkiksi Jupiterinkin, kun se Jupiterin ympäri pyörii niitä jotain kaasupilviä tai mitä siinä on, ja Saturnuksella on se iso rengas, ne on kaikki niin kuin pyöreitä. Ja niin, mut miten sulla voi olla vakuumissa jotain Saturnuksen renkaita? Sen vakuumin pitäisi imeä kaikki irrallinen materia ikuiseen entropiaan. Eihän voi olla siis tyhjössä, ei voi olla kaasuplaneettaa, sitä ei voi koskaan muodostua. Se on järjenvastaista. Ei mun ymmärrys riitä siihen, että mikä voima pitää Saturnuksen sen renkaan sen ympärillä. En mä niinku usko siitä, että maapallo on litteä. No se on prosessi, kun pitää vaan mielen auki ja katselee videoita, niin kyllä se sieltä aukeaa. Niin, tai sitten jos katselee liikaa videoita, niin sitten voi uskoa sen, että se on litteä. Miten sä selität sen sitten, että kuu on pyöreä, mutta sitten kaikki muut niin kuin maapallo oli, miten sä, en ymmärrä sitä, että tässä planeettojen ketjussa, ja ainoastaan maapallo on litteä ja muut on pyöreitä. Ei, kun sä yrität asettaa litteitä maata siihen valheelliseen kosmologiseen käsitykseen, joka sun aivoihin on ohjelmoitu koulussa joskus, kun sä oot ollut lapsi. Sä toistat sitä lapsen uskoa ja sä yrität vaan muuttaa maailman litteeksi ja säilyttää sen muun kosmologian, kun se täytyy heittää se koko heliocentrinen paska roskiin ja aloittaa alusta puhtaalta pöydältä ja laittaa se maailma siihen keskelle ja katsoa omin silmin ja omalla järjellä ja unohtaa se, mitä koulussa on opittu tai mitä NASA kertoo. Mutta sun mielestä kuu ei ole pyöreä, aurinko ei ole pyöreä. Ei, kun ne on pyöreitä. Kyllähän mun silmät nyt näkee, että ne on molemmat pyöreitä. Ja Minkä takia mä lähtisin väittämään jotain, jos mun aistit sanoo, että ne on pyöreitä, niin sitten ne on pyöreitä. No jos mun aistit sanoo, että ei ole kaarevuutta, niin ei ole kaarevuutta. Mutta sä ymmärrät nyt niin, että maailmankaikkeus pyörii maapallon ympäri vai? No maailmankaikkeus on taisi sitten laajempi käsitys. Mutta siis nämä tähdet pyörii tämän maailman ympärillä, eikä maailma ei pyöri minkään muun ympärillä. Me ollaan paikallaan. Eihän nämä muut planeetat tähtiä ole. Ne on planeettoja. Tähdestä jos puhutaan, niin silloin puhutaan auringosta. Sana planeetta sitten... tulee kreikan kielen sanasta planetes, joka tarkoittaa vaeltavaa tähteä. Se, että planeetat on fyysisiä taivaankappaleita, niin on pelkästään modernin kosmologian keksintö, kun piti luoda fysiosentrinen maailma tänne avaruuteen, eli mielikuvitusmaailmaan. Mun mielestä se kuulostaa kyllä mielikuvitusmaailmalta, jos me lähdetään siltä, että maapallo on litteä ja sitten kuu on pyöreä, aurinko on pyöreä. Ja sitten nämä, jotka sä väitätte, että ne on tähtiä, niin ne onkin sitten nämä Merkurius, Venus, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto, niin ne onkin sitten pyöreä kanssa, mutta ne pyöriä maapallon ympäri. Niin no, jos ajatellaan, että vaikka jos biljardipöytä on, jos maa on niin biljardipöytä, niin tarkoittaako se sitten, että ne pallot ei voi olla, sillä se yläpuolella ei voi olla pyöreitä palloja.
että jos maailma on litteä, niin sitten ei voi olla olemassa palloja. Niinkö se, että kaikkien pitää olla samanmuotoisia. Mennään Janne eteenpäin. Jos haluat vielä jotain lisäkysymyksiä myöhemmin, niin nosta käsi ylös, niin mä tiedän. Niin mennään eteenpäin, että saadaan vähän jonoa purettua tuosta. Eli Pirtsu oli seuraavana, sen jälkeen palataan YouTuben puolelle. Täällä on Kuu ja Kristian paikalla, mutta Pirtsu, oikein hyvää iltaa ja tervetuloa mukaan. Ilta. Kovasti on häiriö kyllä täällä linjalla nyt, että kuka oli asialla häiritoimassa. Mutta joo, mä saisin yhteen kysymykseen vastausta, että miksi meillä on niin valensuutusta tai opetettu tämmöistä koulutta. Sitten mä mietin sitä, että miten sitten jos niin kun, sit todetaankin ihan niin kun todella, että niin maapallo ei ole pyöreä, vaan mitään, niin mitä täällä meillä maailmassa sitten tapahtuisi, tai mikä nyt muuttuisi? No, jos lähdetään ajattelemaan niin kuin teologisesta näkökulmasta sitä, niin ennen ateistisen tämän kosmologiseen, jos puhutaan niin kuin darwinismi, joka niin kuin poisti ihmisen alkuperän, jumalaisen alkuperän ja muutti sen tämmöiseksi biologiseksi evoluutiosattumaksi, niin esimerkiksi tällaiset kokeet, joita ihmiskokeita tehtiin aikanaan Natsi-Saksassa, mitä B.F. Skinner teki, mitä on MK Ultra, niin tällainen, niin näiden tekeminen olisi ollut tosi paljon vaikeampaa, jos aikaisemmin ei oltaisi tuhottu ihmisen tämmöistä jumalallista alkuperää. Eli sillä pystytään aiheuttamaan totaalinen moraalikato, koska se, jos siltä ihmiseltä otetaan sen ihmisyyden arvo pois, niin silloin sille voi tehdä mitä vaan. Mutta jos ajattelee, että olisiko esimerkiksi tämä pari vuotta ollut hullutus mahdollista ilman kommunistista ateismia vasemmistoliiton toimesta tai näiden lääketeollisuuksien toimesta. Eli se on sellainen fundamentaalinen palikka, mikä pitää poistaa, jotta voidaan tuhota joitain kansoja tai ehkä jopa ihmiskunta, tai ainakin nyt valkoiset kansat, mikäli juutalaisista on kysymys. Sen takia haluttiin muuttaa tämä ihmisen, mikä ihminen on perusolemukselta. Eli kun Raamattu sanoo, että kun Eeva söi sen omenan ja antoi sitä Aatamille, niin nämä sanoivat, että katsokaa, nyt he ovat kuin me, jumalia. He tietävät oikean ja väärän. Mutta jos ihmiseltä otetaan se käsitys siitä omasta jumalallisuudestaan, niin yhtäkkiä sillä ei enää kiinnosta, mikä on oikea ja mikä on väärin. Se tekee, mitä sitä huvittaa. Kiitos. Kiitoksia, Pirtsu. Meillä on jonkin verran jonoa nyt sitten molemmilla puolilla, niin malttakaa odottaa vuoroonne. Mutta tähän väliin, ennen kuin otetaan YouTube-puolta, kokeillaan, saako kuu mikrofonin toimimaan tai äänet toimimaan, niin laittakaa he YouTubessa kanavat tilaukseen ehdottomasti. Ja jos haluatte tukea kanavan toimintaa, niin siihen löytyy keinoja tuosta striimin info-osiosta. Ja haluan kiittää kaikkia, jotka on kanavan toimintaa tukenut erinäisillä tavoilla. Mutta jos haluat tukea ja enemmän tämmöisiä ohjelmia niin tai myöhäisillä pohdintoja, niin siinä löytyy keinoja, miten voit tukea tätä toimintaa. Niin, kuu meillä oli seuraavana. Kokeillaan, jos kuulla toimii nyt mikrofoni. Toimisiko, onko kuu linjoilla? Kyllä nyt on hiljasta kuun suhteen, mutta sitten me tehdään niin, että me otetaan tuosta Kristian yhden kysymyksen kerran tähän väliin ja sitten palataan Twitterin puolelle. Okei, no sellainen, että kun on noita avaruuskavereita, niin olisiko ne, että ne on tullut niin kuin ton Antarktiksen toiselta puolen, vai voiko ne olla jostain niin kuin muusta NS-planeetasta?
No joo, tai Manly P. Hallhan on teorioinut siitä, että se tulisi jostain lähempää näitä, koska me tiedetään niin kuin historiasta varmasti, että ihmiskunta on saanut apua joiltain muilta olennoilta, joita nyt sanotaan Nefelimiksi tai Elohimiksi tai riippuen mitä uskontoa puhutaan, Kualtsekaaniksi tai kumppaneiksi. Niin, ja sitten on tietysti spirituaaliset entiteetit, enkelit ja kaiken maailman muut olennot, joihin ihmiset saa kontaktia, ja tiedetään hyvin, että niin kuin vapaamuurarien rituaalitoiminta, niin nehän kommunikoi suoraan näiden enkelin kanssa. Ja ilmeisesti joidenkin muidenkin kanssa, mutta mä en ihan tasan tarkkaan tiedä, että mitä kaikkia chorontsoja niillä siellä on rituaalikirjassa. Sitten otetaan tähän väliin Pohjan poika Twitteristä. Ole hyvä. Kiitoksia. Tuommoinen kysymys vähän näitä mittasuhteista, maapallon mittasuhteista tai maapallon, minäkin puhun. No minä puhun vielä pallosta, kun minä sen paremmin ymmärrän, niin yleensä maan mittasuhteessa, niin onko tämä nyt, tiedät sä, että onko tämä maan halkaisija suurin piirtein sama, kun ajatellaan nyt mitä maapallon kehän ympäryksestä puhutaan, niin ollaanko samoissa mittasuhteissa vai minkälaisissa mittasuhteissa liikutaan? Muistaakseni päivän tasaajalta se on 40 000 kilometriä ja Antarktiksen tuolta se on 60 000 toi piiri, mutta näistä ei ole mitään varmoja lukuja. Mutta se tiedetään ainakin, että nämä eteläisen alueen navigoijat, niin ne on ollut koko ajan niin kuin kurssista sivussa sen takia, että ne piirit laajenee tietysti, kun etelään mennään, kun jos olisi pallo, niin niiden pitäisi supistua. Niin ne niissä näiden aikaisten etelän alueen logikirjoista tiedetään, että ne on ollut koko ajan eksyksissä sen takia, että se ei ole käynyt niitä jakeluun, että kuinka laajoja ne on, kuinka laaja se rinki on. Kiitoksia. Aikaisin vielä toisen kysymyksen. Mitä on siihen, että ei tavallaan pystytä sitä selvittämään, että mistä tämä maa nyt sitten oikein on, minkä päällä se on. Sitä lillu eikä elu. Sitä, minkä päällä me ollaan, ei ole mitään tietoa mulla. Joo, vähän pätki Pohjan poika nyt toi ääni ainakin tänne YouTubeen päin. Mutta hei, kiitoksia Mediamies lahjoituksesta. Ja toi, otetaan sieltä sitten Twitteristä yksi ja sen jälkeen YouTube-puolelta Valtteri pääsee ääneen, mutta kukas siellä olisi Twitterin puolella seuraavana? Taitaa olla Nancho. No mä voisin jatkaa tuosta niinku, edelleen tuosta, niinku, että toi... annetaan Nanchulle, hän ei ole vielä ollut äänessä, niin pääset kyllä Shadowkin ääneen. Nanchu, oikein hyvää iltaa, tervetuloa mukaan. No, hyvää iltaa. Laitetaan kyllä. Tämä on ollut tämän, kun tämä kiertää tosi pahasti. Luulun tätä. Mietin, että johtuukohan se siitä, jos se mikki on siellä Samuelilla päällä samaan aikaan, kun joku puhuu, niin veikkaan, että tulee se kierto. Mä en saanut selvää, oli huono ääni. Ei pysty tulemaan mitään kiertoa mun mikrofonien kanssa tässä järjestelmässä, miten tämä on nyt toteutettu, mutta siinä on joku pieni häiriö ollut, oli heti alkuunsa. Näköjään nyt se kiersi sieltä kautta, mutta alkuunsa on ollut pientä häiriöä siinä äänessä, niin pahoittelen siitä, mä en pysty siinä nyt tänä iltana tekemään mitään, mutta ei siinä mitään kaikua tai kiertoa pitäisi kyllä olla
että pahoittelen, jos siellä Twitterin puolella semmoinen on. Mutta katsotaan, jos mullakin meni vähän Nantsun kysymys ohi, mutta otetaan Valtteri tähän väliin, katsotaan, jos Nantsu otetaan vaikka sen jälkeen ääneen. Mut Valtteri, oikein hyvää iltaa. No hyvää iltaa kaikille katsojille. Joo, se on mielenkiintoinen aihe tuo Flat Earth, ja itse olen sitä tutkinut jo tuossa vuosikausia, ja haluaisin oikeastaan heti alkuun sanoa sen verran, että mun mielestä on aika turhaa leimata joku flatteriksi tai ei flatteriksi tai mitä nyt ikinä tekeekään, koska mitä enemmän on tutkinut, niin tieto kasvaa siinä suhteessa, että sitä vähempi tietää, mitä enempi tietää. Eli vaikka se ymmärrys, että se ei ole sitä, mitä meille sanotaan sen olevan, niin se toki kasvaa. Mutta se, että mitä niin kuin varsinkin kun kysytään, että mitä siellä kuvun takana on ja mitä sitten, minkä päällä ollaan ja niin edelleen, niin ei niihin ole niin kuin vastausta. Ja oikeastaan se, minkä takia mä halusin lähteä soittamaan, niin oli semmoinen, että kun mullekin saattaa joku silloin tällöin aina ilmoittaa näistä asioista, että kuin pallo tämä oikeasti on taas ja miksi se ei olisi lätty ja niin edelleen. Mua ei sikäli niin kuin kiinnosta, että mitä ihmiset siitä ajattelee, mihin ne uskoo. Mun mielestä saa uskoa vapaasti ihan mihin tahansa, mutta se, että laittaa niin kuin oletuksena toisen suusta tulemaan semmoista, että sä nyt uskot tähän lättyyn tällä tavalla, niin mun mielestä se on typerää. Ja kannattaisi kuunnella se, että mikä on niin kuin oikeasti ajanut siihen pisteeseen ihmiseen, että se ylipäätään miettii näitä asioita enemmän siltä kantilta, että kaikki ei ole sitä, miltä ne näyttää olevan. Ja tässä on oikeastaan yksi semmoinen, mikä on nyt hiljattain ilmeisesti näiden tämmöisten flatterien toimesta, jotka on pitkään johtanut ilmeisesti Jenkeissä tätä Flat Earth-yhteisöä, niin en puolesta puhunut, ja ne on hommannut sitten semmoisen $20,000 maksavaa laserkyroskoopin, ja että ne todistaa sillä maan litteäksi, mutta sitten se todistikin vahingossa maan pallomaiseksi, ja nyt ne sitten se on Netflixin dokumentti. Niin, just se. Ja toinen näistä otapa nyt, kun kaveri tässä viestiteltiin yhden kaverin kanssa, niin jos mä vähän lukasen tästä, en paljasta kuka tämä on. No tässä mun mielestä näiden henkilöiden kohdalla kävi niin, että ovat halunneet tutkia itse sen, mitä maapallo on. Ja ennen tuota laitetta he olivat Litteänmaan puolesta puhujia. Tuon Dokkeri äijillä isot YouTube-kanavat ja Litteänmaan konferensseja järjestivät ympäri USAa. Ovat siis isoja nimiä tuon Litteänmaan todistajina ja tutkijoina. Tuon kalliin laitteen tarkoitus oli lyödä naula arkkuun pyöreälle maapallolle ja todistaa maa litteäksi. Nyt heidän luottama teknologinen laite todistikin heidän uskomuksensa vääräksi. Ja he joutuvat tilanteeseen, että ottavatko pyöreän maapallon vastaan osaksi heidän omaa todellisuustajuaan, vai sulkevatko he silmät tältä heidän saamaltaan tulokselta ja jatkavat litteän maan puhumisesta. Toinen näistä vaihtoehdoista on nöyrä hyväksyminen ja toinen on valheessa eläminen. Sitä voi miettiä, että kummassa on kivempi olla itsensä kanssa puhtain sydämin. Eli mielestäni hyvin niin kuin analysoin tätä itsessään, mutta että se, että onko se nyt ollut sitten, kun näitähän tämmöisiä Flat Earth-dokumentteja käsittääkseni niin tahallaan manipuloidaan juurikin tällä mekanismilla näyttämäänkin sitten naurualaiseksi. Se koko Flat Earth-yhteisö. No, jos tätä kyroskooppikokeita niin on tehty, näitä kyroskooppikokeita on tehty varmasti tuhansia, ja tämä Netflix on ensimmäinen, joka on antanut eri tuloksen.
kuin ne kaikki muut, mitä on ikinä tehty gyroskooppisesti. Se oli, kato, niin kallis $20,000 laser-gyroskooppi. Jos ne on tehnyt Netflix-dokumenttia, niin joku tiedustelupalveluhan ei roppaa sellaista laitetta, joka on niin monimutkainen, että kukaan ei voi varmistaa sen toimivuutta, että miten se laite toimii. Ja se, että kysymyksessä on Netflix-dokumentti, niin totta kai se haluaa, eihän Netflix ole luotettava tiedonlähde. Ei, ja sitten miettii, mikä bisnes siinä on nimenomaan takana. Niin, ja tämä, siis sehän on tämä, mä muistin sen nimen äsken, tämä Gardner, vai mikä se on se kaveri, niin sitähän on puhuttu ihan CIA chilliksi, sitä jäbää. Se lippalakkipäinen jätkä, joka pyöri, josta se koko dokumentti oli tehty. Niin, joo. Sehän on aika hämärä kaveri. Että, ja tietysti tämmöinen gyroskooppikoe, niin se ensinnäkin se, että se on vain yksi, kun näitä on tehty tuhansia, joissa se on aina ollut päinvastainen se tulos, ja sitten se, että sitä kaarevuutta ei ole, niin se on myös ehdoton fakta. Joo, itse asiassa tuossa piti vähän aukaista tuota omaa tarinaa tuosta, miten itse tutustuin tähän aiheeseen ylipäätään, niin mut havahdutti ajattelemaan yksi kaveri, joka meinasi, että ei niitä satelliitteja oikeasti ole tuolla, tai on, mutta ne on vähän erilaisia, mitä sä luulet. Ja niin, ne on palloja. Jenkit on maailman suuri heliumikäyttäjä, mihin ne käyttää sitä niin paljon, No se, mähän sitten ostin P900 sen Nikonin ja lopulta ostin P1000:nkin ja totesin senkin, että kuin suuri kusetus siihen 900 ja tonnin väliin mahtuu. Elikkä sä et pääse sillä niin oikeasti yhtään sillä P1000:llä. No se, siinä on 4K-videomahdollisuus, mutta se niin kuin käytännössä se kusetus on siinä, että kun sanotaan, että se on 83-kertainen zoomit 900 ja sitten onko se 125-kertainen siinä tonnisessa, niin eihän se mene se 83-kertainen enää siihen 125, kuin 1,5 kertaa. Niin se on sen verran pääset lähemmäksi tuota kuuta esimerkiksi. Niin. Että tonnisella, että nämä kun ihan täysillä zoomaat, niin se ei ihan mahu kuvaa se kuu esimerkiksi. Joo. Ja niin tämä ihan tämmöinen, ei olisi tarvinnut sitäkään kameraa. Se oli se laskenut ja tahallaan se ostin kuitenkin ja näin, mutta on tosiaan niillä sitten itsekin, mä oon käynyt tuossa merellä, jossa on 23 kilometrin päässä majakka rannasta. Joo. Ja senhän ei pitäisi näkyä käytännössä, jos nyt jotakin, niin pikkusen nokkaa sieltä, mutta käytännössä se ei pitäisi näkyä, niin se näkyy usein ihan kokonaan ja sen pystyt kuvaamaan kokonaan sieltä. Se on keskellä merta, siinä ei mitään luotoa eikä mitään. Joo. Niin se nousee täysin merestä ylös, niin siitä ehkä puuttuu se helma, joka on semmoinen pari metriä korkea. Niin, mutta se menee jo tyrskyihin. Niinhän se menee, aallot vaikuttaa siihen. Ja, no siellähän piti käydä sitten veneellä ynnä muuta siellä. Yksin kävi siellä majakalla, kävi itse asiassa siellä päällä asti siellä, ja se on 28 metrin korkeudella muistaakseni suunnilleen se valon korkeus, ja sieltähän mun käsittääkseni se oli vähän huono keli, mutta se mitä mä näin, niin jonkun verran olisi näkynyt Ruotsiakin siitä, ja sitten tuolta Espanjasta, kun kuvasi joskus Fuengirolasta, niin näkyy se Afrikan rannikko näkyy jonnekin 200 kilsan päähän arviolta. Joo. Ihan sieltä rannalta, hyvällä säällä. Ne nyt on semmoisia, mitä niinku itse on näin konkreettisesti nähnyt, ja en mä ole sitä kaarevuutta kyllä havainnut yhtään missään. Se on se isoin pointti, ja mitä on katsonut näitä sääpalloja, tai mitä on laitettu noita kameroita tuonne, niin kyllä se on tasasta, se on joka paikassa. Mitä korkeammalle nouset, sitä korkeammalle nousee horisontti, että se tulee silmien mukana kyllä. Niin, että toi mitä noi
satelliitit, niin tota, nehän on näitä kaasupalloja, jotka pyörii, siis ne nostetaan, ne lähetetään tuolta päivän, siis Antarktikselta, ja ne lähtee pyöriin tuossa suihkuvirtauksissa. Eli kun joo, ne pyörii, kato, toi suihkuvirtaus pyörii täydellistä ympyrää maailmaa ympäri, joo. Niin ne laittaa sen pallon joo, vaan kyllä, sinne kyllä, suihkuvirtaukseen, kyllä, ja se menee siellä. Ja nämä GPS-hommat sun muut, niin nehän on ihan vaan maapohjaisia tota, järjestelmiä. Että esimerkiksi jos sä oot jossain kaupungissa ja on paljon korkeita taloja ympärillä, niin sun kepsi heittää. Niin miten se muka heittää, kun se taivas olisi koko ajan auki, jos se ottaisi sen satelliiteista? Kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten kun mennään Laakson pohjaan, niin mukaan tota häviää kenttä, vaikka sehän pitäisi olla suoraan ylöspäin se kepsisatelliitti siellä. Mutta kun se todellisuudessahan on nämä tolpat, jotka pitää olla kaksi tolppaa ja saat se kolmas tolppa, niin ne pystyy sun sijainnin määrittämään. Ja sitten yksi asia, mikä tuli tuosta noista satelliitista mieleen, ja kun näitä heliumpalloja käytännössä on, mitä on paljon löydetty noista maailmalta niin pudonneena ja näin poispäin, niin siellähän on sellaiset lentokoneet myös ilmassa, joita kutsutaan kaappaajalentokoneeksi. Joo. Eli ne kaappaa ne tippuvat heliumipallot, niissä on tunnistimet, milloin ne alkaa menettää korkeutta niin paljon, että ne on muuten kentässä tuolla maanpinnalla, niin sinne lähetetään lentokone ja se käy sieppaamassa sen ja, tota niin, ja se lähetetään niin uudelleen ilmaista. Senhän takia kyllä se on niin kallista, että se kilokin maksaa ihan hulluna, että mitä väliä on satelliitilla, jos se on painottomassa tilassa avaruudessa, paljon se painaa. Joo. Mutta jos se onkin heliumpallon narun päässä, niin yhtäkkiä niin se kilo on aika paljon. Kyllä, jos näin. Kiitoksia. On se paljon tämmöistä järjettömyyttä tuota havaittavissa. mutta tehköön jokainen oman päätelmänsä. Yes. Juuri näin. Kiitoksia, Valtteri. Mennään he eteenpäin. Ei oteta enää uusia puhujapyyntöjä vastaan Twitter-puolella eikä YouTubessa, mutta totta kai kaikki, jotka nyt on siinä jonossa ja käsi ylhäällä Twitterissä, ja jos Kristian haluaa vielä jotain sanoa, niin tota pääsee myös YouTuben puolelta vielä ääneen. Mutta ei oteta uusia puhujapyyntöjä enää, koska muuten meidän ilta venyy hyvin, hyvin pitkäksi. Joten tota, kukas siellä on tota Twitterin puolella seuraavana? Varmaan minä, mutta eli siis niinku, tavallaan sit, niinku, et, se menee varmaan silleen, että niinku, et Bermudan kolmio, niin sitten on niinku, et, niinku, sit tavallaan niinku, imee niinku, sitä eliittiä ja parempaa sinne toiselle puolelle läppänää maata, planeettaa, jos lähdetään niinku, ajatellaan siitä, että on niinku, läppi, niin Bermudan kolmio. Tiedätte, joo, kyllä. Niin se, onko se sitten semmoista, niin kuin, että siellä on se eliitti, että se imee sinne, sinnehän on kadonnut paljon ja sinnehän katoo paljon ja bla bla bla. Periaatteessa toi voisi olla niin kuin periaatteessa, mutta joo, eihän tuossa ole mitään järkeä, mutta sitten tavallaan onhan tuossa järkeäkin, mutta niin kuin, mutta ehkä se voi sanoa, että maailman matkaihin ihan saatanasti, jotka on niin kuin mennyt purjevedellä monta kymmentä tuhat kertaa. Niin, miten ne puhuu tämmöistä asioista, mutta toisaalta, niin. Mut joo, mut niin, en mä tiedä. Tämä Vermonan kolmio mennä on kyllä aika jännä keissi kyllä, että niinku, mitä homma siinä sitten on, että se tavallaan puoltaisi kyllä ehkä jollain tavalla tätä läppänä meininkiä, tai mihin se imasee, mihin ne katoo, menee se sitten sinne, niin kuin, että onko se eliitti, ehkä jopa se eliitti. En tiedä, mitä olette mieltä, kertokaa sitten, mutta. No, Bermudan kolmio on tota, mun mielestä ainakin se on mainettaan paljon, sen maine on tosi huono, ja, mutta tavallaan sinne ei ole uponut niin hirveästi niitä laivoja, kun ajattelee ympärillä olevia alueita. Tietysti siellä on paljon liikennettä, ja sinnehän ampuu siis noi, NASA ampuu nämä avaruusrakettinsa sinne Bermudan kolmion päin, eli kyllähän siellä sotilastoimintaa on, ja siellä varmasti tehdään outoja kokeita, ja siellä on tarinoita oudoista magneettisista myrskyistä sun muista, että lentopilotit on matkustanut monta sataa kilometriä liian nopeasti, niin kuin on tunnissa yhtäkkiä ne on tullut, niin kuin piti olla keskellä tota,
merta ja sitten mennyt tämmöisen magneettisen pilven läpi ja on tullut sieltä ihan toiselta puolelta pihalle monta sataa kilometriä kurssista ohitte. Eli onhan siellä outoja tapahtumia, mutta niistä ei voi sanoa mitään varmaa, että sieltä on jopa tarinoita, että sieltä on löydetty näiden Anunnakien tai joidenkin muinaisten avaruusolentojen tukikohtia sun muita. Mutta tällaisia salaliittoteorioita nyt, niitä voi lueskella loputtomasti. Mun käsittääkseni mukaan Bermudan kolmio on enemmän myytti kuin oikeasti joku mysteeristen avaruusolioiden testauskenttä. Muistaakseni Erik Dupeilla oli joku video Bermudan kolmiosta, siinä oli aika hyvin otettu sitä tilastoa niistä katoamisista ja siitä, että kuinka iso hässäkkä siitä on ollut. Vastaatko Arti Sokka, tuossa ruudussa on kysymys, hulluukko Mikkelistä kysyy, että Arti Sokan näkemys auringon pimennyksestä ja mustasta auringosta, Nibirusta. Nibirus on 10. planeetta, se on eri asia kuin musta aurinko. Musta aurinko on Rahu. Eli intialaiset jo aikanaan tiesi, että oli Rahu ja Ketu. Ja tämä Rahu on tällainen musta, joka syö sen auringon ja kuun, ja sitten kun sillä ei olekaan kehoa, niin se tulee vaan sieltä niin kuin suun toiselta puolelta ulos. Ja tämä tarina niin on siitä jännä, että tämmöinen venäläinen astrologi tai astronomi mikäli, niin kertoi löytäneensä tämmöisen varjoplaneetan tästä ihan läheltä maailmaa, ja siitä jätkästä ei ole kuulunut sen jälkeen yhtään mitään. Se on kyllä näissä flättärihommissa, niin se muistetaan sen kaverin ulostulot. Eli todennäköisesti meillä on kolmas taivaan kappale, josta me ei tiedetä yleisesti. Eli tämä varjoplaneetta nimeltä Ketu, niin kuin intialaisen mytologian mukaan. Sitten taas tämä Nibiru, se on taas ihan eri tarina. Sieltä tulee nämä Anunnakit. Ja se perustuu taas tämä tarina tästä Nibirusta, niin tämmöisen kaverin kuin Segara ja Sitsinin nuolenpääkirjoituksiin Anunnakeista ja Enkistä ja Enlisistä. Ja tämä Segara ja Sitsin on epäluotettava lähde sen takia, että tämä Arizona Wilder nimessä, siis tässä David Icke haastattelussa, niin tämmöiseksi liskoihmiseksi, reptiliaaniksi. Eli tämän Segara ja Sitsinin juttuihin kannattaa vähän suhtautua kriittisesti. Sitten, kukas Pohjan Hopis ja Pohjan Poika, antakaapa sieltä seuraavat. Ne, jotka ei ole vielä ollut äänessä, niin otetaan heidät nyt seuraavana sitten Twitteristä ääneen. No mun täytyy sanoa, että minä olin tuossa katveissa vähän aikaa, että mä en nyt tiedä, mutta mun Nyt katos ääni, niin nyt otetaan Hopis, Pohjanpoja ääni vähän pätkii tänne, niin Hopis, kuka on vuorossa seuraavana? Jees, eli Jukka ei ollut äänessä, eikä Palalaikka ainakaan. Okei, otetaan sitten vaikka Palalaikka ensin, ja oliko Jokke jo äänessä? No en tiedä, mutta Palalaikka, oikein hyvää iltaa. Jukka ja Jokke, joo, hyvää iltaa. Kiitokset. Joo, eihän minulla oikeastaan mitään kysymystä ole, vaan vähän taustaa tuohon omaan näkemykseen. Eli tämän päivän jutustelu kuulostaa samalta kuin on tämmöinen itse ollut, että humala tila lisää suhteellisuusteoriaa. Että kun mies lähtee baariin, tulee humalaan ja vaimo on kotona, niin miehellä menee mielestään pari tuntia ja vaimolla sitten mielestään, tai oikeasti meni 2 päivää siinä, niin vähän tämän tyyppistä, eli kuulostaa niin kuin järkeenkäyvältä, mutta kuitenkaan, että esimerkiksi siellä Arti Sokka osasi ottaa ihan oikeat luvut tuossa, kun puhuu tästä horisontista 5 kilometriä, jos on parin metrin korkeudella katsomassa, niin sehän tietysti menee karvassa pinnassa sillä tavalla, että se kohde alkaa vajoamaan sinne horisontin taakse, mutta eihän se kerralla tapahdu. Eli jos on parin metrin korkuinen esine, niin se vajoaa sinne horisonttiin siinä 10 kilsan paikkeilla.
mitä tulikin mainituksia. Mulla on tässä nyt semmoinen ihan villi teoria vaan tässä näin, että Samuel on vähän kyllästynyt tähän touhuun ja hän ajattelee, että otetaanpas tämmöinen ilta tähän kohtaan nyt. Katsotaan, että mikä kaikki menee meille läpi oikein. Ihan vaan villi veikko. Kiitoksia. Vai sellainen veikkaus. Kyllä tässä ihan mielenkiinnosta. Niin kuin, myöhäisellä pohdintojen historiassa on kaiken näköisiä vieraita, kaiken näköisiä aiheita. Mä ainakin olen kiinnostunut tästä aiheesta. Ja moni muukin varmasti on. Mutta oliko sitten Jukka vai Jokke, mä en tiedä, niin olkaa jompikumpi siitä nyt sitten ensin, kumpi ehtii ensin, niin olkaa hyvä. No joo, morjesta. Semmoista kysyisin, kun mä oon pannut merkille pari kertaa tuossa, että kuu näkyy samaan aikaan taivaalla, että monestikin näkyy, mutta kuu näkyy samaan aikaan taivaalla kuin aurinko. Ja ne oli niin kuin päinvastaisissa suunnissa, eli aurinko oli suoraan naaman eessä ja puolikuu oli sitten selän takana. Ja meillähän niin kuin opetetaan käsittääkseni ne, että kuun muoto tulee sitten auringon, miten, mistä suunnasta aurinko kuuhun paistaa, niin mikä artisokan näkemys on tuohon, että mistä kuu saa niin sanotusti muotonsa, puolikuu ja näin. Niin. Mikä tekee kuun vaiheet? Niin, no ei, eli tämä puolikuu. Joo, mä en tiedä mikä sen kuun vaiheet tekee, siis tämä kuu on ehkä vaikeimpia pähkinöitä purtavaksi tässä koko lätty hommassa, että kun se ei käy oikein järkeen. Ja, mutta tämä, esimerkiksi nämä kuun vaiheet ei ainakaan maanvarjosta tule, ja on jopa kuvattu kuun pimennyksiä, jolloin aurinko ja kuu on yhtä aikaa horisontin yläpuolella. Eli tiedetään, että tämä maanvarjo, se teoria ei ole totta, se ei kestä päivänvaloa. No ei se voi ollakaan mahdollista, koska selän takana oli niin kuin puolikuu ja sitten aurinko oli suoraan naamaisen. Oli suht alhaalla molemmat, mutta niin. Se on sitten, ja, eikö se ole yksi teoria se, että kuulla on niin kuin oma valonsa, että se oma valon lähtee se. On, ja se on kylmää valoa. Eli kuun valo on ihan erilaista, kun se on itse valaiseva. Ja se on erilaista, että jos sä esimerkiksi auto, jos on tiedätkö talvella, kun on just pakkaskelit, nollakeli, niin jos sulla on auto katoksessa, varjossa, niin lasit ei ole jäässä, mutta jos se on kuun valossa ulkona, niin lasit on jäässä, koska se kuun valo on kylmää. Joo, sitä on monikin testannut. Ja se ajatus, että se olisi auringon valo, joka heijastuu kuusta tänne maalle, niin se on ihan älytön ajatus sen takia, että ensinnäkin, jos sä tussutat valoa palloon, niin silloinhan se näkyy sen pallon muotoisen valon heijastumisessa. Ja joo, se, että niin sen, jos sä vaikka heijastat niin kuin auringonvaloa vaikka peilillä johonkin toiseen, niin sekin on kuumaa valoa. Niin minkä takia sitten, jos aurinko heijastaa sen kuuvalon, niin miksi se olisi sitten kylmää valoa? Joo, se, niin on. Sitähän on, onko sä itse katsonut niitä jotain videoita, koska niitä on ihan suomalaisikin mitannut sitä kuuvaloa, että se olisi niin kuin kylmää. Joo, on katsonut. Kylmää valoa, niin kuin varjosta mitattu ja sitten sitä kuun valosta ja sitten varjosta mitattu, että siinä on lämpötilaero, mutta oletko itse tehnyt sitä sitten? En ole mitannut, mutta olen katsonut kyllä niitä videoita. Kyllä. No joo, siinä oli mun kysymys tuossa, niin kiitoksia. Kiitoksia, Jokke. Sitten seuraavana Jukka. Oikein hyvää iltaa, Jukka. No joo, kiitos paljon. Mulla nyt ei ole hirveästi tähän aiheeseen perehtynyt, mutta piti yhdessä vaiheessa alkaa tutkimaan tähtitaivasta, mutta mulla meni se harrastus siihen sitten, kun mulla hajotin sen kaukoputken aikaa, kun mä olin hankkinut sen, siis semmoinen tähtäin, että sen sai puolistettua, niin meni rikki, mutta mistä löytään niin kaikkein sitten tämän asiantuntijan artisokamiasta parhaimmat ja myös flättiin perustuvat kartta systeemit, että jos saatte tämän ohjelman päätteisvinkin niihin. Se on toi Erik Dubain YouTube-kanava on kaikista paras kanava lätty ihmisille.
Ei, mutta siis ihan karttoja, mitä voi tutkia omiin silmiin, niin siis tota, karttoja. No Gleasonin tämä New Standard Map of the World, mikä mullakin on seinällä. Se on paras lättymaakartta. Saisiko sen tuohon jokin linkkinä, tota, että mistä sen voisi ottaa? No se löytyy se kyllä ihan googlaamalla, että Flat Earth Map ja sieltä tulee firmoja, jotka lähettää niitä hymyssä sui. Kiitoksia Jukka. Sitten tota, hei, otetaan Christian vielä tästä YouTuben puolelta ja sitten on vielä Pohjanpoika ja tota, Jannekin. Otetaan Janne ja Pohjanpoika vaikka viimeisenä, mutta tota, mennään nämä kolme vielä ääneen. Eli tota, Christian, ole hyvä. Okei, morjesta. Kuuluuko mun ääni? Joo. Pakko sanoa kuuhun vielä, että mä epäilen, että se on joku avaruusalus. Mut joo, eteenpäin. Niin, se on jännä, kun on Antarktiksella ja sit, pohjois-alueella on kova sotilas, tällainen, miksikä sitä sanotaan, se sinne, jos yrittää mennä, niin kyllä tulee niin kuin jotain armeijan laivoja ja muita estämään sinne menemisen. Niin, mä oon kiinnostunut myös tuosta pohjoisesta, että miten toi niin kuin kompassi, että onko siellä niin kuin oikeasti joku rauta, magneettivuori, vai miten se niin kuin menisi? Onko mitään niin kuin kärryä? No siis mytologiahan kertoo sen, että siellä on Mount Maru, jossa elää nämä jumalat. Ja että siellä on niin kuin kesäkelit tämän Mount Maruun ympärille, mutta sitähän on aseteltu vaikka mihinkä paikkoihin, ja välillä se on 10 000 kilometriä korkea tai jotain. Eli näissä mytologioissa on, mutta siis tämä maailman magneettisuus, niin se, että jos ajatellaan, että maapallon magneettisuus koulussa sanotaan, että se johtuu tästä sulasta metalliytimestä, niin se on jo naurettava väite, koska sula metalli ei voi tuottaa magneettikenttää. Ja silti kouluissa opetetaan tällaista. Ja sitten todellisuudessa siis se on jonkinlainen rengasmagneetti, niin kuin kaiuttimen magneetti. Eli on pohjoinen on se keskus ja sitten ulkona on se eteläkehä. Eli se on tämmöinen rengasmagneetti ja se selittäisi tämän kompassin toiminnan. Ja jos vaikka ajattelisi, että se maapallon ydin niin olisi magneettinen jonkun ihmeen takia, niin silloinhan kompassin neulan pitäisi osoittaa aina alaspäin, eikä pohjoiseen. Nämä väittää, että pohjoinen ja etelänavat vaihtuu, niin pitäisikö sitten kohta näyttää oikeasti tuonne eteläänpäin sitten se Nord, se kompassi? Mä vähän kyllä veikkaan, että taitaa olla taas jonkinlaisia ilmastonmuutosmuutioita. Joo, mä vaan heitin läpät. Joo, mutta ei mulla oikeastaan muuta, ja kiitos paljon ja kaikkea hyvää teille. Kiitos. Kiitoksia, Christian. Sitten meillä on vielä Janne Olavi ja Pohjanpoika. Sitten ruvetaan lyömään tältä illalta ohjelmaa pakettiin, mutta Janne Olavi, ole hyvä. Tämmöistä, kun merenkulku aikoinaan niin helpotti, kun keksittiin leveys- ja pituusasteikot ja sitten se, että maapallo on pyöreä. Ja nämä purjelaivat, kun ne ylitti päivän tasajan, ne huomasivat, että veden pyörimisliike muuttuu laivojen laguaarissa. Ja tuossa nyt sain jo kuullakin, oli tämmöisen kirjoitettu ylös, että miksi kompassin neula osoittaa kohti pohjoista. Että sen mä tiedän, että magneettinen pohjoisnapa liikkuu ja on eri kuin kartta pohjoinen. Että oli tämmöinenkin vielä, tuli mieleen, että mikä voima saa merivirrat liikkumaan, jos maapallo on litteä. Mikä siinä teoriassa tekee sen, että merivirrat liikkuu litteässä maapallossa. Että pyöreässä maapallossa mä ymmärrän sen, että se pyörimisliike aiheuttaa sen merivirtojen liikkumisen ja
aurinko vaikuttaa siihen, kuu vaikuttaa. Ja sitten piti ottaa muutakin kysyä, mutta unohdin. No joo, koriolisefekti on satua. Se, että vedet pyörii eri lailla, niin se ei johdu millään lailla maapallon pyörimisestä, vaan se johtuu siitä, kuinka se neste kaadetaan siihen astiaan ja minkä muotoinen se astia on, johon se neste kaadetaan. Vesi kiertää lavuaareissa myötäpäivään ja vastapäivään ihan missä päin maailmaa, riippuen ihan puhtaasti siitä. Ja tämä koriolisefekti, niin se ei jostain syystä vaikuta esimerkiksi kuumailmapalloihin tai tämmöisiin, mutta esimerkiksi se mukamas vaikuttaa tarkkaampujien luoteihin. Eli tämä koriolisefekti on debunkattu, se ei ole todellinen. Ja mitä tulee merivirtoihin, niin se, että merivirtoja suihkii täällä maailmassa vähän joka suuntaan, niin se on enemmän todiste siitä, että se ei ainakaan tämän maailman pyörimisestä johdu, koska silloin ne olisi aina yhdenmukaisia siihen pyörimissuuntaan, ja se pyörisi näin, ja sitten esimerkiksi golfvirta menee niin kuin pohjoisesta etelään, eli siellä on aivan eri voimat, ja ne on todennäköisesti nämä veden lämpötilat ja tiheydet, että jos kuuntelee Simo Ruohon juttuja merivirroista, niin siihen vaikuttaa se, että kuinka paljon auringon säteilyä tulee millekin osalle maailmaa, ja sitten näiden veden lämpötilojen vaihtelut aiheuttaa niiden liikkeet. No mä olen taas niin kuin saanut semmoisen käsityksen, että esimerkiksi syvällä merellä, niin siellä voi liikkua se merivirta eri suuntaan kuin sitten taas pintavedessä. Ja siihen vaikuttaa myöskin se pohjan rakenne. Merenpohjan rakenne vaikuttaa siihen, että minne päin ne vedet lähtee. Joo, aika vaikea lähteä heittämään lonkalta, että mistä nämä merivirrat johtuu. Että en tiedä sen parempaa vastausta siihen. No mikä sulla on käsitys siitä, että minkä takia sit, se kompassin neula osoittaa sitten kartta pohjoiseen, sen tai siis magneettisen pohjoiseen? Sen takia, että tämä on rengasmagneetti, tämä maailma, ja se on se keskellä on se pohjoinen, ja etelärengas on se etelä sitten siinä magneetissa. Sen takia se magneettiseen pohjoiseen näyttää se neula. Joo, no kiitos nyt mielipiteestä. Mä nyt vielä niellyt tätä teidän teoriaa tästä. Jäi se planeettajuttu, jäi simutti vielä. Siis se ei mene niin kuin läpi, että en usko sitä, että maapallo olisi ainoa litte tässä. Se Eric Dubain kanava, siellä on semmoinen Best Flat Earth Document, 6 tuntia, sen kun katsoo, niin siinä on aika seikkaperäisesti selitelty nämä tähtikuviot, kuinka nämä perspektiivit toimii, miten kuu toimii ja ynnä muuta, että sieltä kannattaa katsoa ja lähteä tutustumaan, ei niitä kai yhdeltä istumalta ketään vakuuteta näistä asioista. No, kiitos nyt tiedosta ja toivotaan nyt, ettei taivas tipu päällä. Toivotaan. Joo, kiitoksia. Näin me toivotaan, joo. Sitten hei, meillä on vielä apuhosti Pohjan poika siellä käsi ylhäällä, joten Pohjan poika, olepa hyvä. Kiitoksia. Mä ensimmäisenä kysyn, että kuuluuko minun ääni kunnolla nyt? No nyt kuuluu. Joo, minä kysyn, että saman tien alkoi pätkimään pahasti. No, minä kiitän Joo. Nyt pätkii niin pahasti Pohjan poika, että on pakko
laittaa sulta mikki kiinni, mutta tämä ilta rupeaa varmaan olemaan tässä tältä osin. Mulle kyllä tuli vahva olo, että me kyllä tehdään tästä Artisukakaan kyllä jossain välissä tässä vielä keväällä kyllä 2.0-versio, koska mulla tuli paljon kysymyksiä, mutta ei, yli 2 tuntia ei jatketa, mutta jos vaan saan sut vieraaksi vielä tässä jossain välissä, niin hienoa olisi. Tai jos me saataisiin sut vieraaksi. Mutta kiitoksia Arti Sokka, että sä tulit meille pikkasen avaamaan, mistä tässä on kysymys. Jees, oli mukava tulla vieraaksi. Mä melkein unohdin, mutta meillä on aina vieras sanoa halutessaan jonkun pienen loppupuheenvuoron, eli jotain, minkä kokee tärkeäksi sanoa kuulijoille ja katsojille. Onko sulla jotain, mikä jäi sanomatta, mikä pitäisi ehdottomasti kaikille vielä sanoa? Kyllä tuossa mun mielestä taisi tulla aika kattavasti nämä aiheet läpi, että mennään sitten ehkä joku toinen kerta siihen esoteeriseen maailmaan ehkä enemmän, että nyt mentiin niin kuin tässä fyysisessä todellisuudessa, että siihen on, no mä voin sen verran sanoa, että kannattaa tutustua, että mikä tämä on tämä talmudistinen ja juutalainen syy-seuraus, kausaaliketju tämän asian ympärillä. Se on tärkeä osa ymmärtääkseen tätä nykyistä maailmaa niin kuin laajemmin poliittista sun muuta. Että sitä kannattaa tutkia. Joo. Kiitoksia Arti Sokka paljon, että tulit tänään vieraksi. Oli hienoa. Okei. Okay. Moi moi. Sitten hyvät ystävät, mistä mä saan itseni tonne noin. Hyvät ystävät, tää ilta on tässä. Ja nyt en mene lupaamaan, että ensi maanantaina on lähetystä, mutta sitten sitä seuraavana keskiviikkona kylläkin on. Mutta voi olla, että ensi maanantainakin on, mutta siitä sitten tarkempaa tietoa Myöhäisillan pohdintojen Telegram-ryhmässä, Myöhäisillan pohdintojen Instagram-ryhmässä ja kaikissa mun henkilökohtaisissa someprofiileissa, Facebookissa, Instagramissa, TikTokissa ja tietysti Twitterissä. Laittakaa niitä kanavia ja profiileja seurantaa ja liittykää kaveriksi ja kaiken näköistä, niin pysytte kartalla, missä mennään. Ainakin räppäri Juju on tulossa vieraaksi 11. päivä tammikuuta. Ja sen verran piti vielä sanoa, että te, jotka kuulijat ja katsojat, niin nyt on hyvä aika olla muhun yhteydessä, jos haluatte jotain määrättyjä vieraita kevätkaudelle, koska nyt mä rupean ottamaan yhteyttä ihmisiin, joita mä haluan kevätkaudelle vieraaksi. Mutta kun ehdotatte jotain henkilöä vieraaksi, niin laittakaa siihen myös aihe, mistä haluatte, että tämä henkilö on niin kuin puhumassa. Tämmöisiä. Minun voi olla yhteydessä kaikissa someissa pystyy olemaan yhteydessä. Näin. Eikä tässä kuulkaa mitään. Ensi maanantaina tai ensi keskiviikkona jatketaan. Oikein hyvää yötä kaikille. Moi.